Lämpimästi tervetuloa kaikille Climate Movin 6. ilmastoiltaan. Kiitos, että olette kaikki päässeet paikalle etäyhteyksien päähän tai tänne paikan päälle tiedekulmaan seuraamaan tapahtumaa teräksen dekarbonisaatiosta. Minun nimeni on Sonja Nilsen, toimin väitöskirjatutkijana Aalto-yliopistossa ja juonnan tämän illan ohjelman. Ilmastoilloissa Climate Move-liike haluaa tarjota tietoa ja välineitä kansalaisvaikuttamiseen yhdessä asiantuntijoiden ja muiden yhteiskunnan toimijoiden kanssa. Jokainen ilmastoilta keskittyy yhteen ilmastonmuutoksen kannalta keskeiseen haasteeseen tai aiheeseen. Tänään ilmastoillan teemana on ilmastokeskustelussa enenevissä määrin puhuttava teema, nimittäin terästeollisuuden dekarbonisaatio eli hiilestä irtautuminen. Teräs aiheuttaa globaalisti jopa 7% kaikista kasvihuonekaasupäästöistä. Jos terästeollisuus olisi maa, sen kasvihuonepäästöt olisivat maailman 3 suurimman valtion joukossa heti Kiinan ja USA:n jälkeen. Asiaa monimutkaistaa se, että terästä tarvitaan kestävyyssiirtymän teknologisten ratkaisujen mahdollistamisessa aina aurinkopaneeleista tuulivoimaloihin ja sähköautoihin. Teräksen kysynnän odotetaankin kasvavan jopa 40% vuoteen 2050 mennessä. Tämän ilmastoillan tavoitteena on kartoittaa teräksen dekarbonisaatioon liittyviä keskeisiä haasteita ja ratkaisuehdotuksia sekä keskustella siitä, miten yhteiskunnan eri toimijat aina finanssimaailmasta järjestöihin voivat osallistua teräs- ja rautateollisuuden kestävyyssiirtymän vauhdittamiseen. Climate Movin kanssa tätä tapahtumaa järjestää Hiilivapaa Suomi-kampanja, jonka päätavoitteena on saada suomalainen terässektori linjaan Pariisin ilmastosopimuksen kanssa. Kampanjan kohteena ovat erityisesti suomalaiset terästä käyttävät yritykset ja suursijoittajat pankeista eläkeyhtiöihin. Kuulemma hetken päästä lisää Hiilivapaa Suomi-kampanjan tavoitteista ja vaatimuksista. Aloitamme illan näillä avaussanoilla ja Climate Move-ilmastoliikkeen esittelyllä. Illan ensimmäisessä puheenvuorossa professori Jukka Kömi Oulun yliopistosta kertoo vähähiilisestä teräksen tuotannosta. Tämän jälkeen kuulemme Veera Kauppisen esityksen kansalaisyhteiskunnan ja Hiilivapaa Suomi-kampanjan vaatimuksista terässektorille. Puheenvuorojen jälkeen siirrymme paneelikeskusteluun, jossa Oulun yliopiston Jukka Kömi, WWF Suomen Kirsi Vuorinen, työeläkeyhtiö Varmaa edustava Vesa Syrjäläinen, Outokummun Heidi Peltonen ja Metallinjalostajat ry:n Saku Vuori tuovat erilaisia näkökulmia illan aiheeseen. Paneelin lopuksi on aikaa myös yleisökysymyksille, mikäli sellaisia herää. Ilta päättyy kello 19. Kerron ensin lyhyesti tapahtuman toisesta järjestäjätahosta eli Climate Move-liikkeestä. Climate Move on kansalaisliike, joka pohjautuu vuoden 2019 Ilmastoyö 2019 kampanjaan. Climate Move pyrkii tarjoamaan matalan kynnyksen keinoja ja yhteisön kunnianhimoisen ja sosiaalisesti oikeudenmukaisen ilmastopolitiikan edistämiseen ja on täten alusta monenlaiselle ilmastonmuutokseen liittyvälle toiminnalle. Viime vuosina toimintaan on kuulunut näiden ilmastoiltojen lisäksi muun muassa luku- ja kuvittelupiirejä, podcast- ja radioprojekteja sekä lakivaikuttamista. Climate Moven taustalla on joukko eritaustaisia aktiiveja, jotka tuovat omat vahvuutensa ja osaamisensa mukaan toimintaan. Kaikki aktiivit toimivat vapaaehtoisesti ja heitä yhdistää halu vaikuttaa ilmastopolitiikkaan. Climate Move tekee tiivistä yhteistyötä muiden ilmastoliikkeiden kanssa, esimerkiksi erilaisten tapahtumien, marssien ja somekampanjoiden muodossa, ja liikkeen toiminnan ytimessä on yhteisön rakentaminen kutsumalla ihmisiä ja toimijoita yhteen, esimerkiksi tällaisiin ilmastoiltoihin. Tänään on varmasti luvassa paljon mielenkiintoisia puheenvuoroja ja keskustelua, ja tapahtuman loppupuolelle on tosiaan varattu aikaa myöskin yleisökysymyksille. Jotta tapahtuma olisi mahdollisimman vuorovaikutteinen ja tarjoaisi kaikille mahdollisuuden kertoa näkemyksistään, meillä on tapahtuman aikana käytössä myös Flinga-alusta. Flingaan pääsee kuvaamalla puhelimen näytöllä olevan QR-koodin tai kirjoittamalla numerokoodin Flingan nettisivuille ja voitte jakaa sinne vapaasti ajatuksia ja kysymyksiä aiheeseen liittyen. Voitte myös päättää jättää puhelimen syrjään ja laittaa viestejä järjestäjille tapahtuman jälkeen.
Pitemmittä puheitta lähdetään kuitenkin itse varsinaisen ohjelman pariin. Ensimmäisen puheenvuoron meille esittää professori ja materiaali- ja konetekniikan yksikön johtaja Jukka Kömi Oulun yliopistosta. Jukka on myös yksi tämän päivän paneeleista. Ole hyvä, Jukka. Joo, kiitoksia ja tervetuloa mun puolesta tähän tilaisuuteen. Odotan mielenkiintoista keskustelua. Oma tausta on terästeollisuudessa, vajaa 10 vuotta Outokummulla ruostumattomalla puolella ja sitten vajaa 20 vuotta hiiliteräspuolella. Olen nuori professori, niin kuin kuvasta näkyy. Jos ensimmäinen ajatellaan semmoinen asia, että me ollaan menossa nyt yhteen suurimmista teknologiamuutosta, mitä teräs on tekemässä. Me puhutaan vihreästä teräksestä. Oikeasti kukaan ei voi sanoa, mitä toi tarkoittaa, toi mun otsikko tuossa. Se sana vihreä teräs on markkinointia hyvin pitkälle enemmän kuin sitä, mitä se pitäisi olla. Eli todella vihreätä. Ja samalla ei oikeastaan tämä mun esitys. Mä pyrin enemmänkin pohtimaan sitä, että mihin tässä ollaan menossa, miksi tähän ollaan menossa, mikä terästeollisuus on ja millä tavalla tämä vihreä teräs oikeastaan liittyy tähän koko kuvioon. Yritetään määritellä se vihreä teräs. Jos onnistutaan porukalla, niin hyvä. Mulla ei ole siihen selvää vastausta, niin kuin ei moneen näistä asioista, joita mä nyt tässä alustuksessa pohdin. Jos ensin katsotaan sitä, että teräksen arvoketjua tai mietitään, mikä se teräs on. Niin kuin tuossa oli puhe, että teräksen kulutus kasvaa koko ajan. Se voidaan määritellä sillä, että se kasvaa 40% sinne 2050 mennessä. Mä oon monesti konkretisoinut se niin päin, että se kasvaa noin 5 miljoonaa tonnia vuodessa, eli sen verran kuin Suomi tuottaa. Eli Suomen verran me tehdään, maailma tarvii uusia teräksiä. Ja se kasvu ei tule tänne länsimaihin. Se kohdistuu ilman muuta tonne kasvaviin talouksiin. Ja jossa pääkasvu on Kiina, Intia sektorilla, ilman muuta tonneissa. Intia on päättänyt tehdä 4 uutta terästehdasta nyt, josta 3 on jo kaupat sovittu. Teräksen kulutus, tai sanotaan teräksen kierrätyksen näkökulmasta. Teräksestä kiertää tällä hetkellä semmoinen 80% vähän ehkä alle. Suomi kierrättää suurin piirtein kaiken teräkset. Tilastollisesti se on 95%, mutta kyllä me onnistutaan siitä, koska me tarvitaan sitä paljon. Sitten semmoinen, että kaikista metalleista, mitä me tuotetaan täällä maan päällä, niin yli 85% on terästä. Kaupallisia teräksiä tällä hetkellä on noin 70 000. Eli jos sieltä katsoo materiaali-ihmisenä, että valitsen sieltä sopivan teräksen tuohon ja tuohon käyttökohteeseen, niin on mulla varaa valita siitä. Sitä on todella iso kirjo tätä, että tämä liiketoiminta on valtavaa. Jos sitten katsoo tätä teräksen arvoketjua, määritellyt tämä arvoketjukseksi silloin, kun se teräs syntyy tuolta ja menee kierrätyksen kautta kuolemaansa, niin ja kiertää, tämä on se lähtökohta tässä, niin teräksen valmistuksessa se raudan valmistus tuottaa 70% päästöistä. Eli se on nyt se, mitä on puhuttu maailmassa, mitä on Suomessa puhuttu tästä vetypelkistyksestä esimerkiksi. Niin se tuottaa suurimman osa terästeollisuuden päästöistä. Teräksen valmistus siinä noin 20% ja sitten sen jatkojalostus 10%. Tämä on ihan energiavaltaista teollisuutta. Tässä on mahdollisuus, meillä on teknologiaa siihen tälläkin hetkellä kehittää, että me päästäisiin nollapäästötehtaaseen. Kyllä se on mahdollista. Ja nyt kysymys ennen kaikkea siitä, että miksi sitä ei tehdä.
Mennään seuraavaan vaiheeseen sinne konepajoille, jotka tekee siitä tuotetta. Ne tekee siitä tuotteen siinä prosessivaiheessa. Päästöjen merkitys kokonaisuuden kannalta on pieni. Se on prosentin, pari prosenttia maksimissa, riippuu vähän tuotteesta. Suurin osa päästöistä syntyy käytössä, eli me käytetään siellä. Se näkyy meillä rakennuksissa, se näkyy kuljetusvälineissä, se näkyy joka paikassa. Missä me on? Terästä on ihan joka paikassa. Eli 90% tästä teräksestä, kun sitä käytetään, niin päästöt syntyy siellä. Toki tässä kannattaa miettiä silloin, mihin kannattaa globaalisti keskittyä, mutta tämä onkin se vaikein pala tässä. Kierrätys, kun nyt ollaan siirtymässä tuotteisiin, semmoisiin tuotteisiin, että päästöt pienenee, niin ensimmäinen vaihe siinä on se, että siirrytään käyttämään terästä uudelleen. Eli kierrätetään se, sulatetaan se uudelleen ja tehdään siitä uutta terästä. Se jo pudottaa päästöjä merkittävästi. Tällä hetkellä, jos ajattelee, että me puhutaan 1000 tai 2000 miljoonan tonnin tuotannoista, niin siellä nämä kierrätysteräsmarkkinat, romumarkkinat on valtavat. Ja nämä uusiutuu nyt, kun terästeollisuus menee tuohon suuntaan. Tämä tekee uutta liiketoimintaa myös tuonne. Ja sitten on nämä perinteiset, toimitaan, että kaivetaan se rauta sieltä maasta. Sen päästömerkitys ei ole kauhean iso globaalisti. Tai ei tulevaisuudessa, on tällä hetkellä se on noin puolet. Eli tämä oli se teräksen kierto. Jos sitten ajatellaan sitä teräksen valmistusta ensiksi. Niin kuin mä sanoin tuossa, me ollaan täällä vasemmassa reunassa tai ehkä tuossa keskellä tuossa kuvasarjassa siihen, että minkälaiset tehtaat tällä hetkellä on. Meidän tehtaat, me terästehtaat mitä on, niin loppupeleissä ne ei ole terästehtaita, ne on hiilidioksiditehtaita. Sillä yhtä terästonnia kohden syntyy 2 tonnia hiilidioksidia. Se on se päätuote. Jos ajattelee tonneissa. Ja Suomi-Ruotsi-akselilla me on päätetty ottaa ensimmäinen askel siitä, että me pudotetaan nämä päästöt lähelle nollaa. Eli siirrytään tuohon oikeaan kulmaan. Pieniä päästöjä edelleen tulee, puhutaan ihan marginaalista päästöistä siihen nähden, missä oltiin. Ja tähän liittyy vedyn hyödyntäminen teräksen valmistuksessa. Vety on energiaa, mutta sitä voidaan myös käyttää siinä raudan valmistuksessa. Me lähestytään tätä oikeapuolimmaista tehdasta, jonka nyt tässä voi määritellä nollapäästötehtaaksi. Me tehdään se ensiksi maailmassa. Toinen asia, mihin me pitää kiinnittää huomioon silloin, kun mennään tuonne, on se käyttö. Niin meillähän iso osa siitä käyttöpuolesta, kun ajatellaan, että mihin tarvitaan, mihin sitä käytössä energiaa kuluu, on kun me siirrytään paikasta A paikkaan B tai siirretään tavaraa paikasta A paikkaan B. Mitä pienemmällä painolla me voidaan se tehdä. Jos meillä on auto, juna, mikä tahansa, joka kuljettaa tavaroita mahdollisimman kevyt, niin se kuluttaa mahdollisimman vähän energiaa. Ja tämä voidaan ratkaista sillä, että me nostetaan sen rakenteellista lujuutta, eli käytetään lujia teräksiä. Tämä muuttaa silloin. Me voidaan puolittaa niitä painot, kunhan me osataan. Tämä on jo paljon helpommin sanottu kuin tehty, että se ei ole yksinkertainen asia. Silloin me puhutaan päästövähennyksestä globaalisti noin 15%. Se luultavasti jo riittää. Mä en kyllä tiedä sitä, jos rehellisesti sanottuna, että missä vaiheessa me päästään siihen 1,5 asteen päästötavoitteisiin, että kuinka paljon meidän pitää tehdä, mutta kuvittelisin, että tämä pitäisi riittää siihen. Eikä mä tiedä, tietääkö sitä ketään. Mutta oletetaan. Mutta tämä on merkittävä asia, ja tähän meillä on mahdollisuus. Sitten toinen, tässä on, kun mä sanoin, ne 70 000 teräslajia, joita nyt on maailmassa olemassa, ne on nyt kirjattu tähän me puhutaan banaanidiagrammasta, koska tämä muistuttaa hiukan banaania. Ja täällä on niitä eri teräslajeja määritelty. Se kehitystrendi, mikä tällä hetkellä on täällä X-akselilla, jossa puhutaan lujuudesta, noin 1000 asteessa. Jos me otetaan vety mukaan tähän mukaan, me pitää ratkaista tämä toiminta sillä lailla, että vedystä tulee pääenergiamuoto. Millä tavalla energia siirretään, käytetään ja hyödynnetään. Vetyhän on puhdasta. Jos vety palaa, syntyy vettä.
Jos me tämä tehdään, meillä ei ole materiaaleja siihen. Vety on kaamea aine. Silloin kun puhutaan vedystä, ei vetykaasusta, vaan vedystä atomina. Ja tämä on se ongelma. Eli jos katsoo yleisesti ottaen sitä, niin toi atomaarinen vety, eli H, se on paha, tuhoaa kaiken. Se tuhoaa kaiken materiaalin. Ja teräksen siinä mukana. Molekulaarinen vety, eli H2, pelastaa kaiken. Se on valmista energiaa, jota polttamalla syntyy vettä. Millä tämä ratkaistaan tämä homma, että me päästään siihen H2, koska se vetykaasu hajoaa helposti kemiallisella reaktiolla vedyksi. Ja me ollaan tämmöisessä kulminaatiossa tässä. Meidän pitää toisaalta tehdä se materiaalit semmoiseksi, että ne kestää sitä, joka tarkoittaa että me sidotaan se vety johonkin, toi alimmainen lause tuossa. Tai sitten me määritellään se niin, että se vety ei kerta kaikkiaan hajoa, joka on kemiallisesti kyllä haastava. Vedyn kanssa on opittu elämään. Vetyhauraus, niin kuin tässä on kuva, on tunnettu asia, ei aina niin hallittu. Muutama vuosi sitten konttilaiva katkesi ja upposi satamaan tuolla Itämailla. Että ei se vielä ihan hanskassa ole tämä homma. Tämä on muutama vuoden takaa. Lentokoneissa on havaittu vetymurtumia, se on ihan tyypillinen haurastumisilmiö. Eli jos me meinataan ratkaista tämä vety energiakäyttö, niin me pitää ratkaista myös se vedyn haasteet siinä materiaalipuolella. Meillä ei ole tämmöisiä vielä. Ja Suomi kai on ilmoittanut, että nämä hommat on tehty 2035. Kiire tulee. Mutta se on hyvä. Sitähän me tutkijat tarvitaan. Tämä on mielenkiintoinen pohdinta ehkä tähän niin kuin yhteenvedoksi. Mulla on tuossa ylhäällä Einsteinin kommentti, että tämä maailma, jota me on tehty, mehän on ajateltu se tämmöiseksi. Jos me meinataan muuttaa sitä, se pitää ajatella toisenlaiseksi. Nythän me ollaan menossa länsimaissa semmoiseen ajattelumalliin, että se liiketoiminta ei olekaan siinä asian ytimessä. Vai onko se? Jos me muutetaan meidän energiaa, millä tavalla energia tehdään, mihin se energia varastoidaan, ja otetaan nyt vaikka tämä vety siihen päämuodoksi, niin kuin nyt on ajateltu. Se nostaa energian valmistuskustannuksia. Se on ihan varma. Jos me muutetaan terästehtaat semmoiseksi, että ne tuottaa, että ne ei päästä mitään, ne on nollapäästötehtaita. Koko terästehdas pitää investoida uusiksi. Yksi uusi tehdas, semmoinen reilu 2 miljoonan tonnin tehdas, maksaa muutaman miljardin. Ihan varmasti teräksen hinta nousee. Sama juttu siellä valmistuksessa, jos me muutetaan prosesseja, tehdään kehittyneempiä prosesseja, hyödynnetään niitä huipputeräksiä niissä eri käyttökohteissa, muutetaan sitä kierrätystä liiketoimintana. Kaikki nämä nostaa kustannuksia. Niin kuka se maksaa? Me ilman muuta. Mutta onko se valmis sillä, että koko maapallo sen maksaa? Lähteekö kehittyvät maat tähän, että he ovat valmis siihen nostamaan niitä kustannuksia siihen? Että teräs on globaali business. Se on maailmanlaajuinen business. Ja millä tavalla se huomioidaan tässä kokonaisuudessa? Että se bisneksen näkökulma ei ole enää se, millä me on totuttu liiketoimintaa katsomaan, eli mittaamaan euroilla ja takaisinmaksuajoilla. Nyt meidän pitäisi mitata sitä päästöillä ja sieltä kautta tulevalla hyvinvoinnilla. Mulla ei ole tähän vastausta. Ja jos katsoo sitä, että mitä tällä hetkellä tehdään ja millä tavalla esimerkiksi Suomi ja Ruotsi, mutta tässä saa esimerkiksi Outokumpu myös, Ovakokin,
pohtii näitä asioita, ne näkee sen niin, että meillä on mahdollisuus tehdä liiketoimintaa tällä ympäristöteknologialla, kehittämällä tuotteita, kehittämällä teräksiä, joiden päästöt on pienempiä. Ja näet, esimerkiksi autoteollisuus on ottanut tämä omakseen. He on lähtenyt siihen, että uudet autot, tulevaisuuden autot myy sillä, että niiden päästö on pienempi. Samalla ei lähtenyt sähköautot. Sehän ajatus on vain ja ainoastaan se, että sen päästö on lähellä nollaa. Tämä on liiketoimintamuutos ja ajattelutapamuutos myös globaalisti. Ei sitä, mitä me täällä tehdään. Ja me voidaan helposti olla tästä asiassa tällä porukalla samaa mieltä, mutta sitten tämä tehdään globaalisti, niin se on se toinen asia. Kiitoksia. Tämä oli alustus, jossa ei ole vastauksia, ehkä kasa kysymyksiä. Kiitos paljon puheenvuorosta, Jukka. Seuraavaksi kuulemme puheenvuoron Veera Kauppiselta, joka toimii Hiilivapaa Suomi-kampanjan asiantuntijana. Ole hyvä, Veera. Joo, kiitos valaisevasta esityksestä, Jukka. Mä aion seuraavaksi puhua teille kansalaisyhteiskunnan näkökulmasta. Ja toisiinsa linkittyvät kriisit, kuten luontokato ja ilmastokriisi, asettaa meidän yhteiskunnan ennennäkemättömien haasteiden eteen. Ja niitä ei mun mielestä voida ratkaista vanhoilla toimintamalleilla. Ja vihreä siirtymä ilman kulutuksen kohtuullistamista, kiertotaloutta ja globaalin oikeudenmukaisuuden huomioimista ei yksinään riitä. Ja mun viesti tänään on, että teräksen käyttöä on vähennettävä kiertotalouden, materiaalitehokkuuden ja upcyclingin avulla. Teräksen valmistuksessa on myös siirryttävä vähäpäästöisiin teknologioihin, ja se muutos on aloitettava jo tänään. Ja meidän hupenevaan hiilibudjettiin ei valitettavasti mahdu enää uusia fossiilihankkeita. Ja tämän kaiken lisäksi teräksen tuotannossa on vakavia ihmisoikeus- ja ympäristörikkomuksia, ja sen takia samalla kun terästeollisuus vähähiilistyy, meidän on vähennettävä myös hankintaketjun ihmisoikeus- ja ympäristöriskejä. Ja Hiilivapaa Suomi-kampanja tavoittelee suomalaisen terässektorin saamista linjaan Pariisin ilmastosopimuksen kanssa. Ja tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että suomalaiset terästä kuluttavat yhtiöt sitoutuu käyttämään 100% fossiilitonta terästä. Lisäksi suomalaisten suursijoittajien tulisi rahoittaa vain 1,5 asteen tavoitteen mukaisia teräshankkeita. Ja Outokumpu ja SSAB tulee asettaa välttämättömät ja tieteenmukaiset ilmastotavoitteet ja noudattaa niitä. Ja tällä hetkellähän näillä molemmilla teräsyhtiöillä on lyhyen aikavälin tieteeseen perustuvat päästövähennystavoitteet, jotka on Science Based Target-aloitteen validoimat. Ja SSAB tavoittelee nettonollaa 2045 ja Outokumpu 2050. Ja SSAB:n päästövähennystavoitteet kattaa oman toiminnan päästöt ja Outokummun tavoitteet taas kattaa myös epäsuorat päästöt hankintaketjussa. Ja ehkä meidän näkökulma tähän on, että Science Based Targets-aloite on hiljattain julkaissut uuden 1,5 asteen mukaisen tiekartan terästeollisuudelle, ja tämän pohjalta me odotetaan, että nämä teräsyhtiöt myös päivittäisivät nyt ilmastotavoitteitaan. Ja
tosiaan globaalin etelän kasvavissa talouksissa on todellinen tarve rakentaa esim. Infrastruktuuria, ja tämän takia teräksen kulutus kasvaa osassa maailmaa. Samalla kuitenkin globaalissa pohjoisessa kulutusta tulee kohtuullistaa. Meidän on uskallettava kyseenalaistaa luksuskuluttaminen, jossa terästä käytetään valtaviin katumaastureihin, 8-kerroksisiin risteilylaivoihin tai kasvavaan sotateollisuuteen. Teräksen kulutusta voidaan onneksi vähentää monin keinoin. Esim. Materiaalitehokkuuden ja kiertotalouden koko potentiaali tulisi ottaa nyt käyttöön. Tämä tarkoittaa sitä, että materiaalit ja tuotteet tulisi suunnitella kestävämmiksi ja helpommin kierrätettäviksi ja korjattaviksi. Tuotekehittelyssä ja valmistusprosessien suunnittelussa tulee priorisoida teräksen kulutuksen vähentäminen. Ja näillä kaikilla keinoilla esim. Euroopan teräksen kulutusta voidaan vähentää 28% vuoteen 2050 mennessä, mikäli näitä ratkaisuja hyödynnetään tehokkaasti. Ja mä annan teille esimerkin autoteollisuudesta. Eli vihreästä teräksestä valmistettuihin sähköautoihin siirtyminen ei ole ainoa ratkaisu, vaan koko liikennejärjestelmä olisi uudistettava kestäväksi. Ja tämä tarkoittaa sitä esimerkiksi, että yksityisautoilusta siirrytään yhteiskäyttöön ja liikennepalveluna ratkaisuihin, ja ajoneuvojen valmistuksessa syntyvää romuteräksen määrää voidaan myös vähentää materiaalitehokkuuden ja paremman suunnittelun avulla. Ja ajoneuvojen ja niiden osien käyttöikää voidaan myös pidentää erikoislujien terästen ja huollon avulla sekä suunnittelemalla uudelleen käytettäviä osia. Ja lisäksi käytetyn teräksen määrää voidaan vähentää ajoneuvojen painon keventämisellä sekä ajoneuvojen kokoon vaikuttamalla. Eli paljon ratkaisuja löytyy ja niitä pitäisi ottaa vaan tehokkaammin käyttöön. Ja nykyinen teräksen kierrätysaste on jo hyvin korkea, mutta kierrätyksessä tulisi painostaa upcyclingiin, jossa kierrätetystä materiaalista tehdään korkeamman arvon tuotteita, kuten erikoislujia teräksiä, joita voi käyttää paljon monipuolisemmin kuin sitä alemman laadun teräksiä. Ja saman aikaan, kun terästä käytetään tehokkaammin ja järkevämmin, niin meidän on myös irtauduttava fossiilisiin perustuvasta teräksen tuotannosta. Ja kuten Jukka tuossa jo sanoikin, niin ne teknologiset ratkaisut päästöjen minimoimiseksi on jo olemassa ja saatavilla. Ja nyt vaan tarvitaan investointeja vähäpäästöisten vaihtoehtojen laajamittaista käyttöönottoa. Ja tämän mahdollistamiseksi terässektorin rahoittajien on tiukennettava rahoituksen ehtoja ja ohjattava sitä rahoitusta saastuttavasta tuotannosta vähäpäästöisempään ratkaisuihin. Ja lisäksi terästä käyttävien yhtiöiden on lähetettävä viesti, että ne on valmiita maksamaan vähän ekstraa vähäpäästöisemmästä tuotteesta. Toisin sanoen, jos te tuotatte vihreää terästä, me ostamme sen. Ja tosiaan päästöjen tulee tippua noin 90% vuoteen 2050 mennessä, jotta pysytään alle 1,5 asteen tavoitteen. Ja erään tutkimuksen mukaan historiallisia päästöjä tarkasteltaessa suuri osa maailman terästuottajista on jo ylittänyt 1,5 asteen polun mukaisen hiilibudjettinsa. Ja silti teräsyhtiöiden uusien kivihiileen perustuvien teräshankkeiden määrä ylittää 2,5-kertaisesti uusien vihreän teräksen hankkeiden määrän. Ja lisäksi kun tarkastellaan 50 suurinta teräsyhtiötä, niin 2/3 puuttuu päästövähennyssuunnitelmat täysin. Ja tämä rajallinen hiilibudjetti tarkoittaa sitä, että yhtään uutta kivihiilellä toimivaa masuunia ei voida ottaa käyttöön tai vanhojen käyttöikää pidentää OECD-maissa ja hyvin pian myös muualla maailmassa 2028 alkaen, niin ei myöskään voida ottaa käyttöön uusia kivihiilellä toimivia masuuneja. Ja sama nollatoleranssi pitäisi olla myös uusilla koksihiilikaivoksilla. Eli tämä metallurginen hiili on sitä, mitä käytetään teräksen pelkistyksessä ja teräksen tuotannossa. Ja ehkä huolestuttavaa on, että
Global Energy Monitor-järjestön seurannan mukaan maailmalle suunnitellaan tällä hetkellä 138 uutta kivihiilikaivosta, jolla tullaan louhimaan koksihiiltä kokonaan tai osittain. Ja tällä hetkellä tilanne on se, että teräsyhtiöt viittaa kintaalla ilmastotieteelle, ja Steelwatch-järjestö on kertonut, että 4 suurta teräsyhtiötä, Tata Steel, BlueScope, POSCO ja Cleveland Cliffs, suunnittelee investointeja 6 kivihiilellä toimivan masuunin käyttöiän pidentämiseen. Ja he myös laski, että mitä tämä masuunien käyttöiän pidentäminen aiheuttaisi, niin 488 miljoonan tonnin päästöt koko niiden pidentyneen elinkaaren aikana. Ja tämähän vastaa siis 502 hiilivoimalan vuosipäästöjä. Ja lopuksi mä vielä haluaisin nostaa sen, että valtavien päästöjen lisäksi teräksen tuotannolla on ihmisoikeus- ja ympäristöongelma. Myös vähäpäästöisen teräksen tuotannossa tarvitaan rautamalmia, koska kierrätysteräs ei riitä kattamaan kysyntää. Ja ruotsalaisen LKAB:n Kiironan kaivos on nykyisin maailman suurin maanalainen kaivos, ja se tuottaa 80% Euroopan unionin alueella tuotetusta raudasta. Ja tämä kaivos sijaitsee Saamenmaalla, eikä saamelaiset ole antanut suostumustaan tämän kaivoksen perustamiselle, vaan on menettänyt perinteisiä laidunmaitaan ilman minkäänlaista kompensaatiota. Ja tämä kaivostoiminta ja romahdusvaarasta johtunut kaupungin siirtäminen on ajanut saamelaisten perinteiset elinkeinot ahtaalle. Ja sitten näitä EU:n tukemia vihreän teräksen hankkeita on käynnissä myös globaalissa etelässä, muun muassa Namibiassa, josta kaavaillaan vihreän vedyn ja teräksen suurtuottajaa alhaisten tuotantokustannusten takia. Ja nämä uudet hankkeet, niin niiden vaikutukset paikallisväestöön herättää kuitenkin huolta. Ja tämä hanke uhkaa vaikuttaa alueen ainutlaatuiseen villieläimistöön, kuten hylkeisiin, pingviineihin, flamingoihin ja strutseihin, ja paikallisiin elinkeinoihin, kuten kalastukseen ja matkailuun. Ja on myös kyseenalaista, että kuinka paljon nämä maat, kuten Namibia, hyötyy tällaisista hankkeista, sillä esim. Tämän hankkeen toteuttajalla on yhteyksiä veroparatiiseihin, ja paikallisten työllistymisen esteenä voi olla osaamisvaje. Ja riskinä onkin sitten, että näissä hankkeissa hyödyt valuvat globaaliin etelään, ja kaikki nämä haittavaikutukset jää paikallisväestölle. Eli me myös halutaan herättää keskustelua siitä, että vihreä siirtymä on tehtävä myös oikeudenmukaisesti. Ja tämä perinteinen kivihiileen nojautuva terästuotanto ei pärjää yhtään sen paremmin vertailussa. Ja nämä suuryhtiöt, jotka tuottaa terästä, on syyllistynyt lukuisiin ihmisoikeus- ja ympäristörikkomuksiin, eikä huomioi riittävällä tavalla työntekijöitään, paikallisluontoa tai alkuperäiskansoja. Esimerkiksi ArcelorMittalin Kazakstanin kaivoksilla on kuollut lähes 200 ihmistä 20 vuoden aikana. Ja valtavien päästöjen lisäksi POSCO on ollut vastuussa sademetsien hakkuista, työntekijöiden kuolemista tehtailla ja väkivaltaisen armeijahallinnon rahoittamisesta. Ja Nippon Steel on päästänyt jatkuvasti myrkyllisiä teollisuusjätevesiä vesistöihin Intiassa ja jarruttaa aktiivisesti ilmastopolitiikkaa. Ja mikä meidän suomalaisten linkki on sitten näihin globaaleihin teräsjätteihin, niin jos olet jonkun pankin tai eläkeyhtiön asiakas, niin yleensä näillä pankeilla on sijoituksia näihin globaaleihin teräsyhtiöihin. Ja me toivotaan, että nämä suursijoittajat vaikuttaisi enemmän näihin teräsyhtiöihin ja varmistaisi, että ne pitää huolta ihmisoikeuksista ja ympäristöstä. Eli paljon on siis vielä tehtävää, että teräksen tuotanto sovitetaan maapallon ekologisiin rajoihin, ihmisoikeuksia, paikallisväestöä, alkuperäiskansoja ja luontoa kunnioittaen. Ja meidän kansalaisjärjestöjen rooli onkin haastaa teollisuutta ja vaatia parempaa maailmaa
antamatta nykytilanteen rajoittaa kunnianhimoamme. Tykkäsin tuosta Jukan Albert Einstein -sitaatista, koska se oli jotenkin aika samanlainen lopetus kuin tämä mun, että ei anneta sen nykytilanteen rajoittaa sitä, että millainen maailma me yritetään rakentaa. Kiitos. Kiitos oikein paljon Veera mielenkiintoisesta puheenvuorosta. Tuli tosiaan useampia uusia näkökulmia nyt tähän kysymykseen, ja niitä saadaan vielä lisää kuulla, koska siirrymme seuraavaksi kohti illan paneelikeskustelua. Kansainvälisen energiajärjestön eli International Energy Agencyn mukaan teräksen dekarbonisaatio ei ole tällä hetkellä linjassa 1,5 asteen ilmaston kuumenemisen tavoitteen kanssa, ja laajamittaisia toimia tarvitaan nopeasti. Teräksen tuotannon lisäksi ratkaisuja tulee löytyä kysynnän, rahoituksen ja tutkimuksen puolelta. Ja tästä syystä olemmekin kutsuneet tänään paneeliin keskustelijoita niin järjestöpuolen, finanssimaailman, yritysmaailman kuin tiedeyhteisön edustajista. Ja paneelin tarkoituksena on tosiaan herätellä monipuolista keskustelua aiheesta. Kutsuisinkin nyt lavalle illan panelistit. Olkaa hyvät, Jukka, Kirsi, Vesa, Heidi ja Saku, ja esittelen teidät tarkemmin vielä täällä lavalla. Tervetuloa kaikille. Kiitos. Jukan esittelinkin jo aiemmin ennen puheenvuoroa, eli sinua en enää uudelleen esittele. Sen lisäksi meillä on täällä Kirsi Vuorinen, WWF Suomen ilmasto-ohjelman projektipäällikkö, joka työskentelee vähähiilisen terästuotannon kysymyksen parissa. Sitten lisäksi meillä on Heidi Peltonen, Outokummun vastuullisuusjohtaja. Ja sitten meiltä löytyy myöskin täältä Vesa Syrjäläinen, joka on vastuullisen sijoittamisen analyytikko työeläkeyhtiö Varmasta. Ja sitten Saku Vuori, Metallijalostajat ry:n toimitusjohtaja. Tervetuloa. Käydään vielä alkuun läpi paneelin niin kutsutut pelisäännöt. Ollaan kaikki sitten samalla sivulla. Voitte näyttää käsimerkin, mikäli haluatte ottaa puheenvuoron tai kommentoida toisen panelistin puheenvuoroa. Ja muuten, jos kukaan ei ole vapaaehtoinen, niin minä sitten ohjaan täältä, että kenelle kysymys laitetaan. Pidetään vastaukset napakoina, mutta toki myöskään meillä ei ole kiirettä tämän paneelin kanssa, eli saatte ihan rauhassa vastata. Ja pyritään irrallisten puheenvuorojen sijaan ennemmin luomaan vuorovaikutteista keskustelua. Toki keskustelu saa myös rönsyillä, tämä on erittäin laaja-alainen aihe, ja kaikkeen ei myöskään tarvitse vastata jokaiseen kysymykseen. Muutamia semmoisia osoitetumpia kysymyksiäkin saatan sitten tässä jossain vaiheessa teille lähettää. Mutta niihinkin sitten saa olla vastaamatta, jos ei halua. Siinä pelisäännöt. Onko jotain kysyttävää? No niin, hienoa. Lähdetään liikkeelle. Aloitetaan paneeli ensimmäisellä kysymyksellä. Teräksen tuotanto tosiaan vastaa noin 7% kaikista globaaleista kasvihuonekaasupäästöistä, ja nämä päästöt johtuvat pääosin tosiaan teräksen tuotantoon liittyvästä ja käytettävästä kivihiilestä. Teräksen nopea vähähiilistyminen siis tosiaan tarkoittaa, että kivihiilestä on luovuttava niin energiantuotannossa kuin rautamalmin pelkistyksessä. Ja lähdetään nyt liikkeelle tästä laajasta haasteesta. Mitkä ovat mielestänne keskeisimmät haasteet ja pullonkaulat, jotka vaikeuttavat ja tällä hetkellä hidastuttavat teräksen dekarbonisaatiota? Saanko tätä aloittaa sitten? Sieltä vaan. Palaisin mittakaavaan sillä lailla, että jos tässä Jukka Kömi esitteli tätä isoa kuvaa, paljon tuotetaan maailmassa, jossa on noin 2 miljardia tonnia vuodessa, siis teräksen tuotanto. Niin suurimmat yhtiöt taitaa tuottaa noin 100 miljoonaa tonnia vuodessa. Se tarkoittaa sitä, että se on äärimmäisen hajaantunut. Meillä on pieniä ruukkeja, kaikenlaisia masuuneja pitkin maailmaa tuolla. Ja niitä varmaan käytetään 40, 50, ehkä 60 vuotta jopa. Eli siinä on semmoista niin kuin inertiaa kyllä siinä markkinassa, että jos vaikka nyt päätetään johonkin lähteä ja vielä siis niin kuin liikkeelle, niin siinä on aika monen sarka kynnettävää.
Ja sitten vielä jos joku Intia ja Kiina tekee vielä vanhalla niin kuin kivihiilipolttoon perustuvalla vielä lisää uusia tuotantolaitoksia, jotka pyörii pitkään, niin onhan tässä haastetta. Kiitos. Jukka, ole hyvä. Joo, siis se on juuri noin kuin mitä tässä puhutaan. Se on jossakin vaiheessa sanottu, että tämä on terästeollisuudella maailman pääomavaltaisinta bisnestä. Että tämä vaatii todella korkeat lämpötilat, todella vaikeat ympäristöt siellä, että saadaan se teräs irti siitä kivestä ja sen jälkeen se jatkojalostettua. Se tarkoittaa sitä, että se on valtavia rahamääriä, mitä pitää investoida, jotta voidaan nyt lähteä askeleittain tähän vähähiilisyyteen suuntaan. Kaiken, niin kuin sanotaan, että helpointia tässä vaiheessa on se, että tämä masuniteknologia pitää ajaa alas. Se on niin kuin ensimmäinen tie. Mutta kyllä mä sen ymmärrän just sillä lailla, että jos sä oot juuri tai vähän aikaa sitten investoinut siihen masuun, niin on se vaikea siitä luopua sen talousmielessä. Että kyllä tämä bisnes tässä täytyy olla. Se puolittaisi tästä 7% sen tavoitteet, jos me siirryttäisiin pois tästä masuniteknologiasta. Kiitos. Kirsi, ole hyvä. Joo, ja sitten kyllä se, että niinku tässä teräsdekarbonisaatiossa niin on aika pitkälti kyse myös niinku energiajärjestelmän muutoksesta, että me tullaan tarvitsemaan ihan huomattava määrä lisää uusiutuvaa energiaa hyvin lyhyellä aikavälillä, että tämä siirtymä onnistuu, että se on sellainen yksi selkeä pullonkaula ja sitten myös nämä niin kuin ihan sähköverkot monissa maissa, että se infra ei ole välttämättä vielä sillä tasolla siellä, että se dekarbonisaatio on niin kuin mahdollista. Se on semmoinen, mihin pitää panostaa. Kyllä. Joo, komppaan edellisiä ihan täysin ja ehkä vielä hyvin toimitusvarmaa energiaa, kun miettii terästeollisuuden prosesseja, ehkä siitä myös haasteista mahdollisuuksiin, millä se aletaan. Tykkäsin paljon sun esityksen osuudesta, miten se koko liiketoiminta käännetään vastuullisuuden ympärille ja millä sillä luodaan arvoa, vaikka samaan aikaan me tiedetään, että se on pakko tehdä, mutta ehkä mekin Outokummulla nähdään, että ne, ketkä on siinä edellä ja asettaa esimerkiksi koko arvoketjun tavoitteet, niin kuin me ollaan asetettu, niin se vaikuttaa siihen, että päästään myöskin etukenossa pohtiin yhdessä vaikka asiakkaiden ja sijoittajien kanssa, että mistä se arvo syntyy ja miten sitä kautta saadaan sit investoitua niitä valtavia hankkeita, mitä aikaisemmin mainittiin. Että tavallaan se, että on pakko tehdä, mutta millä siitä voidaan myös saada sit yritykselle hyötyä, joka entisestään kannustaa esimerkiksi investoimaan kiertotalouteen, kuten Outokummulla vuosia tehty. Kiitos. Vesa, ole hyvä. Joo, ja tosiaan niin kuin tuosta esityksestä kävi ilmi, niin iso osa siitä kysynnästä on tuolla Aasiassa, ja sitä kautta se, että kuitenkin kun sitä on niin paljon sitä kysyntää, niin sillä hinnalla on merkitystä siinä kohtaa. Että sit se on vähän tylsä maailma siinä että vaikka me täällä Euroopassa kehitetään paljon, niin siellä kuitenkin välttämättä nämä teemat, jotka meille on tärkeitä, eli esimerkiksi kestävään kehitykseen, niin ei ehkä paina yhtä paljon vaakakupissa kuin siellä. Ja se on tosi tylyä se maailma, missä siellä mennään. Kiitos. Kirsi, ole hyvä. Jos saa vielä lisätä tuohon edelliseen, niin se mikä niin kuin tavallaan on hienoa huomata, että meillä on kyllä Suomessa aika hyvin niin kuin nämä monet olosuhdetekijät. Meillä on tätä uusiutuvaa edullista sähköä, meillä on sähköverkot kunnossa ja moni muu juttu. Että meillä on niin kuin hyvät olosuhteet, niin kuin nyt on lehdistäkin saatu lukea, että toivottavasti näitä investointipäätöksiä pian nähdään. Että meilläkin on täällä yksi masuni Raahessa, joka on ihan merkittävä niin kuin päästölähde näin niin kuin Suomen mittakaavassa. Niin. Kiitos. Tähän investointinäkökulmaan niin haluaisin ottaa sillä lailla kiinni, että nyt kun täällä kovasti meidän jäsenyritykset panostaa siihen kestävyyteen ja haetaan kilpailuetua sillä, niin tästä niin kuin edelläkävijyydestä pitäisikin kyllä hyötyä. Ja sen takia nämä hiilirajatullimekanismit on tullut, jottei se tuote, mitä siellä tehty isolla hiilijalanjäljellä jossain muualla, niin tulee sitten sekoittaa tätä pakkaa täällä. Että kyllä me tarvitaan monenlaisia keinoja, jotta nämä asiat lähtee toimimaan. Kiitos. Kyllä, ja vielä ehkä siihen pakko jatkaa tuosta hiilirajamekanismista. Nythän se on ollut paljon sitä, että saadaan ehkä vapaaehtoisilta markkinoilta hyötyä erilaisilla vihreän teräksen ratkaisuilla, mutta juuri niin kuin sanoit, on mielenkiintoista nähdä, jos hiilirajamekanismi implementoidaan oikein, otetaan huomioon koko se yrityksen arvoketjun päästöt, eikä vaan suorat ja osa Scope 3 tai arvoketjupäästöistä, niin miten se tulee vaikuttaa ja kuinka paljon se rankaisee niitä yhtiöitä, jotka ei sille tielle ole vielä lähtenyt. Niin nythän niin kuin monet tuontifirmat nyt sitten komissioon koittaa vaikuttaa, että
että näitä vertailuraja-arvoja käytettäisiin paljon keskiarvoja, joka sitten tietenkin niin kuin meidän kannalta olisi hyvä, että käytetään niitä mahdollisimman oikeita arvoja, jotta se hyvin tuotettu tuote pystyy kilpailemaan. Että siinä on niin kuin, vedotaan moneen seikkaan, että niitä on vaikea jäljittää ja vaikea saada selvää, että mikä se oikea jalanjälki. Että käytetään sitten tämmöisiä keskiarvoja, jolloin sinne jää sitten mahdollisuus tuoda sellaista niin kuin huonosti tuotettua tai korkea hiilijalanjäljen tuotetta sitten jollain keskiarvolla. Eli halpa tuonti ja sitten niin kuin aika matalalla. hiilivuotoahan sitä sitten syntyy. Kiitos. Mainiosti onnistuttiin näinkin laajaa aihetta löytämään juurikin niitä aiheita, joista ajattelinkin keskustella tänään vielä lisää. Eli minulla on kaikki näihin liittyen vielä jatkokysymyksiä. Selkeästi kysyntä herätti paljon keskustelua, joten siirrytään siihen nyt seuraavaksi. Tosiaan raskaan teollisuuden dekarbonisaatio vaatii valtavasti investointeja ja on arvioitu, että teräksen hiilestä irtautuminen vaatisi globaalisti 200 miljardin dollarin vuosittaiset investoinnit uusiin teräslaitoksiin ja 10-kertaisen summan mahdollistavan infrastruktuuriin, eli tosiaan uusiutuvan sähkötuotantoon, vetilaitoksiin ja sähkön siirtoon ja varastointiin. Ja tosiaan, kuten jo aikaisemmin nostittekin, nämä investoinnit tuotantolaitoksiin on lisäksi myös tosi pitkäikäisiä. Että jos siellä on nyt joku juurikin tuohon kivihiileen investoinut, niin se, luultavasti hän on kiinni tavallaan tässä investointipäätöksessä varsin pitkään. Millaisia toimia vaaditaan rahoitussektorilta, investointipuolelta, jotta vältytään haitallisilta investoinneilta ja mahdollistetaan nopea siirtymä fossiilittomaan teräksen tuotantoon? Vesalta vaikka ensin. Joo, no mä voin aloittaa. Aika iso kysymys. Se vaatii tosi paljon erilaisia tekijöitä sen taustalla. Sanotaan, että me ollaan ehkä täällä Euroopassa hyvässä tilanteessa siinä, että se on tosi tärkeä elementti tässä on lainsäädäntö, mikä ohjaa sitä oikeaan suuntaan. Ja se kannustaa yhtiöitä investoimaan uusiin teknologiaan sitä kautta. Samanaikaisesti sitten rahoitussektorilla on tehtävänä mahdollistaa sitä, mutta tässä on, sanotaan, että nyt on muutenkin aika hankala tilanne maailmalla, että tämmöinen investoinnit niin kuin tässä maailmantilanteessa on tosi riskisiä. Mutta siinä mä näkisin, että kuitenkin rahoitussektorilla on siinä paikka ikään kuin paikata sitä aukkoa siinä kohtaa, kun se muuten voi olla vaikea saada rahoitusta. Ja esimerkiksi eläkeyhtiön näkökulmasta mehän ei suoraan niin kuin hiiliterästä niin kuin, tai projekteja tai tehtaita rahoiteta, että se meidän vaikutusmahdollisuus on hyvin epäsuoraa, mutta toisaalta mä näen, että siinäkin on paljon arvoa sitä kautta, että me pystytään toimimaan aktiivisesti omistajana. Me voidaan poissulkea sellaisia yhtiöitä meidän salkusta, jotka toimii taas epäättisesti tai ei meidän arvojen mukaisesti, eikä ota huomioon näitä asioita. Samaan aikaisesti palkita niitä yhtiöitä, jotka edistää tätä siirtymää ja investoi uuteen teknologiaan. Ja ihan samalla tavalla kun yhtiöt asettaa Science-Based Target-tavoitteita, niin meillä on esimerkiksi oma Science-Based Target-tavoite ja suoraan se kannustaa, tai oikeastaan meidän tavoitteeseen liittyy se, että me haalitaan meidän salkkuun enemmän yhtiöitä, jotka on asettanut Science-Based Target-tavoitteita, joten se on semmoinen itseään ruokkiva niin kuin mekanismi. Että tosiaan pelkästään se, että rahoitussektorissa asettaisi enemmän näitä SBT-tavoitteita, niin sitä kautta se kasvattaisi niin kuin tällaisten yhtiöiden ja sijoituskohteiden kysyntää. Kiitos. Oliko Kirsillä jotain lisättävää? Joo, mä voisin ehkä tuohon lisätä vielä. Tykkäsin, kun Vesa mainitsi tämän SBTI-tavoitteet, niin tosiaan terässektorille on nyt julkistettu tässä vastikään tänä vuonna heinäkuussa uusi 1,5 asteen mukainen SBTI-ohjeistus. Ja me niin kuin WWF:nä etenkin haluttaisiin nyt, että kaikki teollisuuden toimijat, terästuottajat nyt sit ottaisi tämän ohjenuorakseen, että laadittaisiin näitä päästövähennyspolkuja ja investointisuunnitelmia tähän nimenomaiseen ohjeistukseen nojaten. Ja sitten se linkki siihen rahoitussektoriin, niin toivoisimme myös, että niin sijoittajat kuin sitten rahoituspalveluja tarjoavat yritykset niin laittaisivat tavallaan sen uuden rahan ehdoksi nyt sitten tämän ohjeistuksen, että jotta yhtiö voi saada rahoitusta tai jotta investorit lähtee sijoittamaan, niin ehtona olisi se, että yhtiö sitoutuu tähän 1,5 asteen ohjeistukseen, että se on niin kuin sellainen, koska me haluamme, että se lämpeneminen saadaan pidettyä näissä rajoissa. Kyllä. Ehkä siitä itse asiassa jatkaen vähän molempiin puheenvuoroihin. Oltiin mukana myös kehittämässä tätä terästeollisuuden uutta sectoral guidelinesia, ja siinä ehkä tunnistetaan just se, että mekin ollaan asetettu 1,5 asteen tavoite vuoteen 2030. Parhaillaan arvioidaan tätä pari kuukautta sitten julkaistua
uutta ohjeistusta, mutta sitten myös mitä tapahtuu sen jälkeen ja kuinka kunnianhimoiset tavoitteet on. Siinä on äärimmäisen isossa roolissa sekä rahoitussektori, mutta toisaalta sanoit, että lainsäädäntö on tukee yrityksiä, se on ihan totta, mutta millaisia myös tukia eri kansallisilla tasoilla annetaan. EU-lainsäädäntöön tietenkin pohjautuen on isossa roolissa, että me ehkä nähdään, että tässä Suomi voisi tehdä vielä paremmin tulevaisuudessa verrattuna ehkä joihinkin muihin Euroopan maihin. Eli se, että yritykset yksin ei tähän välttämättä, meillä on iso vaikutusmahdollisuus, mutta siihen tarvitaan rahoitussektoria, jotta voidaan asettaa niitä kunnianhimoisia tavoitteita ja saada oikeasti tekoja aikaiseksi. Tästä on pakko jatkaa sen seuraavaan vaiheeseen, että kun se rahoitus on tullut ja se kehittämisprojekti viedään sitten tuotantoon tai yritetään viedä, niin se on aika kriittinen vaihe. Tällä hetkellä EK:n vihreiden investointien tässä ikkunassa on 200 miljardia, kun se oli, näitä hankkeita, joista 20 miljardia on tällä hetkellä lupaprosessin sisällä. Eli koitetaan tehdä niitä hyviä asioita, mutta nyt tarvittaisiin vauhtia sen toimeenpanoon myös sillä puolella. Kyllä. Kiitos. Kirsi, ole hyvä. Joo, ja sitten ehkä tuohon vielä lisäisin, mitä äsken sanoin, että me toivottaisiin myös, että niin kun, omistajat käyttäisivät vahvemmin niin kun ääntä näissä yhtiöissä, myöskin sitten niiden pääomien osalta, mitä sinne on jo laitettu, eli tavallaan haastettaisiin yhtiöitä ja vaadittaisiin heitä niin kuin etenemään näissä päästövähennysasioissa. Ja sitten se viimeinen, tietenkin hyvä on, että ensisijaisesti kun lähdetään tekemään yhteistyötä, haastamaan, ratkomaan yhdessä niitä asioita. Ja sitten viimeisenä oljenkortena siellä työkalupakissa on sitten se divestointi, että hankkiudutaan omistuksista eroon, mutta se pitää olla se viimeinen vaihtoehto, koska sillä tavalla meistä taas niin kuin tätä ilmastokriisiä ratkaista, että kaikki puhdistaa omat portfolionsa niin kuin näistä ikävistä kohteista, että vaan sen sijaan, että enemmän tehtäisiin sitten yhtiöiden kanssa yhteistyötä ja haastettaisiin heitä niin kuin tähän ilmastotoimiin. Mä voin ehkä sanoa vaan tällaisen toden elämän kokemuksen, niin voin kertoa, että mä käyn esimerkiksi paljon enemmän investoreiden kanssa tänä päivänä keskustelua kuin asiakkaiden, että se muutos selkeästi on vahvistunut ja sieltä tulee painetta kyllä yrityksille. Kiinnostavaa. Hypätään itse asiassa tässä nyt oikeastaan tähän kysyntäpuolelle vielä toiseen kysymykseen, koska tämä oli hienosti aasinsiltana, rakensit myöskin tämän, että tavallaan meillä on sekä tämä rahoituspuoli, mutta meillä on myöskin sitten kysyntäpuoli, jotka vaikuttaa toki siihen, että miten terästeollisuus tulee tosiaan tähän dekarbonisaation haasteeseen vastaamaan. Investointien riskejä voidaan tosiaan madaltaa ja kannattavuutta parantaa lisäämällä vähäpäästöisen teräksen kysyntää myöskin. Ja jotkin suuret autonvalmistajat ja pohjoismaisesta yhtiöistä ainakin Ponsse ja Scania ovat tehneet fossiilittoman teräksen hankintasopimuksia. Miten kysyntäpuoli saadaan mukaan kiihdyttämään teräksen dekarbonisaatiota? Ja tässä voidaan ottaa tosiaan myöskin sitten kantaa esimerkiksi julkisiin hankintoihin, että ei tarvitse olla vain yksityisen puolen hankintoja. Ole hyvä, Heidi. Tässä päästään hyvin esitykseen, josta kuulin, kun tulin muutaman minuutin myöhässä, niin kuulin osuuden, eli tämä on just sitä liiketoiminnan transformaatiota. Outokummu esimerkissä, vaikka meillä on 70% pienempi hiilijalanjälki ihan meidän perustuotannossa verrattuna globaaliin keskiarvoon ruostumattomassa teräksessä. Me ehkä ollaan nyt viime vuosina opittu myös puhumaan siitä enemmän ja tuotu myös ratkaisuja, jotka pääsee hyvin lähelle 93%. Ja me nähdään selkeästi, että mitä lähemmäksi mennään sitä ihan tavallaan lähinnä kuluttajaa olevaa yritystä, ei välttämättä ne suorat asiakkaat, mitä lähemmäksi mennään niihin yrityksiin, joissa on jo kunnianhimoisia vaikka SBT-tavoitteita, sitä isompaa se kysyntä on, sitä isompaa maksuhalukkuus on, koska sillä syntyy arvoa. Että se ehkä myös muuttaa terästeollisuudessa tuttuja liiketoimintamalleja siitä, että myydään paljon terästä jonnekin, joka myy eteenpäin siihen, että tunnistetaan niitä asiakkaita, jotka on valmiita. Mainitsit vaikka nyt Ponssen, kenen kanssa edellisessä elämässä paljon tehnyt, ketkä on valmiita investoimaan siihen vastuullisuuteen ja yhdessä rakentaa sitä koko arvoketjun muutosta. Vielä ehkä toisena pointtina, miten se vihreä teräs on aika laaja käsite, joillain se on scope 1, joillain se on kaikki scopeit, ja koko se arvoketju, miten se data tuodaan näkyviksi, mikä se vaikutus on ja minkälaista sääntelyä siinä on tulevaisuudessa. Et ei vaan kleimata, EU valmistelee myös vihreän näiden väitteiden lainsäädäntöön, niin ei vaan luvata jotain, mitä ei sit todellisuudessa kuitenkaan täytetä, vaan pystytään läpinäkyvästi myös todentamaan se. Kiitos. Jukka, ole hyvä. No, helppo olla samaa mieltä. Minusta noin se pitää tehdä, että meidän pitää vaatia sitä niin kuluttajina
ja kun toi se julkisella sektorilla, että se näkyy se hiilijalanjälki siinä, että niissä uusissa rakennuksissa, niissä uusissa tuotteissa, joita me ostetaan, siinä näkyy se. Ja se on musta ainoa keino musta vaikuttaa siihen liiketoimintaan sinänsä. Se on mun mielestä ainoa keino, millä tästä päästään niin kuin eteenpäin. Yksi, mikä tätä myös taklaa, on ekosuunnitteludirektiivi. Se hiipii ylemmäs koko aika sinne niin kuin tuotannon alkulähteille, ja toivottavasti se niin kuin johtaa siihen, että parempia tuotteita niin kuin sitten halutaan, ja niille on niin kuin paremmat, tai se kilpailukyky paremmilla tuotteilla on niin kuin parempi. Ole hyvä. No, mulla on kysymys muille panelistille, koska mä en tiedä tästä aiheesta niin paljon. Mutta tosiaan kun siinä esityksessä nähtiin, niin kysyntähän tulee isosti niin kuin Aasiasta. Ja sitten taas nyt me aika paljon puhutaan tästä Euroopasta ja direktiiveistä, mitä täällä tapahtuu, mutta siinä on se ristiriita nyt niin kuin siitä, että pitäisi päästä jotenkin vaikuttaa siihen niin kuin kehittyvään markkinaan. Onko siinä jotain ratkaisua, miten sitä ongelmaa lähtisi taklaamaan, että siellä ne isot niin kuin paukut kuitenkin on? Joo. Sano vaan Jukka, ole hyvä. hyvä. Jos mä aloitan, onhan se vaikea asia sinne puuttua. Mutta toisaalta se, että täällä länsimaat, niin Eurooppa, me kun ehkä USA, jos on jotenkin ollaan samassa liemessä tämän suhteen, niin kyllä silloin kun me vaikutetaan tähän markkinoihin täällä, että me halutaan tämmöinen tuote, niin kyllä se vaikuttaa myös sinne saakka. Mutta se, että kuin nopea se on ja kuin paljon. Tällä hetkellä, jos katsoo Kiinaa, joka on suurin teräksen tuottaja, puolet tulee sieltä, niin se tekee suurimman osan siitä tuotteista itselleen, koska se infrarakentaminen on niin vaikeaa. Niin se isolla volyymilla, niin siihen vaikuttaminen on mun mielestä melkein mahdotonta suoraan. Et kyllä sä oikein oot siinä, niin on se haastava tilanne. Kirsi, ole hyvä. Joo, ja sitten ehkä sekin, että toi kysynnän kasvamisen eteen, niin kyllä me tarvitaan myös sit lisää tuotantoa. Et mä en olisi niinkään huolissani, musta näkee, kun tässä on nyt jutellut muutamien terästä käyttävien toimijoiden kanssa. Me tehdään siis WWF Suomena myös tässä kampanjaa, jonka kanssa tultiin just tällä viikolla julki, Ready for Green Steel. Niin se on siis tämmöinen kampanja, missä pyritään nyt vauhdittaa sitouttamaan etenkin terästä käyttäviä toimijoita ja sitten myös sijoittajia ja rahoittajia tässä Pohjois-Euroopassa, on nähnyt sen, että siellä on niinku semmoista patoutunutta kysyntää nyt jo, että se mikä ehkä sitten yhtiöitä monia mietityttää, niin on sitten se, että milloin sitä saatavuutta, että jotta voi olla kysyntää, niin pitää olla tarjontaa, että se on niinku yksi haaste tässä selkeästi, ja sitten myös mietityttää sit se hinta, kun jos on vähän tarjontaa ja paljon kysyntää, että mihin se hinta asettuu, ja sitten tämä julkisen kysynnän osalta, niin olisi tosi tärkeää, että me saataisiin niin kuin tällaisia ihan valtiotasoisia sitoumuksia myös näihin vähäpäästöisen kysynnän niin kuin vauhdittamiseen, että Ruotsissa on nyt jo vaikkapa asetettu tämmöinen hiili-intensiteettiraja-arvo osalle julkisesti hankittavasta teräksestä, että Suomessakin voitaisiin ottaa sitten niin kuin mallia sieltä, toki se varmaan vaatisi tällaisen markkinavuoropuhelun sitten, että mikä meille on Suomessa nyt sitten sopiva hiiliraja-arvo, hiili-intensiteetin niin kuin raja-arvo täällä ja näin, mutta askelia voitaisiin ottaa, ja kuitenkin me tiedetään, että julkisella sektorilla todella paljon menee terästä infrarakentamiseen ja kaikkeen rakentamiseen, että siellä sitä kuluu valtavia määriä, että sillä on niin kuin myös nyt tämä näkökulma. Heidi, ole hyvä. Kiitos. Siihen komppaan täysin. Toki osittain hiilirajamekanisminhan tarkoitus nimenomaan varmistaa EU-tasolla, ei pelkästään Suomessa, vaan EU-tasolla sitä, että tänne ei enää tuotaisi, tai jos tuodaankin, niin se on kalliimpaa kuin että tuodaan Aasiasta vaikka korkeahiilistä terästä, että sehän sen perustarkoitus on siinä. Toki sit kysymys on, että miten se implementoidaan ja huomioidaanko siinä koko arvoketjun päästöt. Jos esimerkiksi Scope 2 jätetään pois, Aasiassa ymmärtääkseni on aika korkea, tai sanotaan, että ei niin ehkä kestävällä pohjalla tuotettu energiaa kuin mitä vaikka meillä pohjoisessa tai Pohjoismaissa. Eli nämä on kaikki ehkä sellaisia kysymyksiä, mutta hiilirajamekanismin perustarkoitus oli nimenomaan varmistaa sitä, ja me ollaan sitä sen takia paljon puollettu. Siinäkin tulee toki sit se kysymys, että miten se ulottuu sinne loppuasiakkaisiin, vaikkapa kampanjassa mukana olevan Cargoteciin, mikä se vaikutus on, ei vain teräksen valmistajille, vaan myös sit niille asiakkaille, jotka terästä hankkii, että on hyvin kompleksi kokonaisuus vastata.
Tähän ehkä Saako yksi olla? huomio, tässä nyt puhutaan Kiinasta ja sitten meikäläistä teräksen tuotannosta, niin ne on kyllä vähän eri parisia, että siellä tehdään niin kuin aika lailla bulkkia. Täällä on erikoistuttu todella pitkään jo ja sitä haettu niin kuin erikoisilla tuotteilla, huipputuotteilla sitä kilpailukykyä ja menestymistä, että me ei niin kuin olla ihan samassa liigassa niin kuin kiinalaisen tämmöisen niin kuin huiman terästuotannon kanssa, että se ehkä vaan niin kuin yleisöllekin huomioksi. Hyvä huomio. Tuleeko muille lisättävää tähän aiheeseen liittyen? Tämä on varmasti just näin. Hienoa kuulla, että kysyntää on tämän teidän kampanjan myötä. Se vauhdittaa meitä valmistajiakin työssä eteenpäin. Siirrytään sitten seuraavaan keskeiseen teemaan, jota ollaankin jo sivuttu, eli sääntely. Keskeinen teema tosiaan dekarbonisaation kannalta erityisesti kansallinen, mutta myöskin kansainvälinen sääntely. EU-direktiiveistä on jo mainittu useampi, muun muassa ekosuunnitteludirektiivi. Ja EU:ssa on tosiaan lähivuosina tulossa voimaan useita teräksen päästöihin suoraan tai välillisesti vaikuttavia direktiivejä, kuten tosiaan tämmöinen arvoketjujen vaikutuksiin pureutuva Corporate Sustainability Due Diligence-direktiivi sekä sitten hiilitullijärjestelmä. Millainen rooli tiukentuvalla sääntelyllä nyt EU-tasoisesti on teräksen vähäpäästöistämisessä ja minkälaisia ajatuksia tai mielipiteitä tähän aiheeseen liittyy? Usein tämä on aika semmoinen puhututtava teema monessakin mielessä. No, jos tuohon yleisesti Saako vastaan, niin ei nyt ainakaan tingitä niistä kunnianhimoisista tavoitteista, koska me on sitä kilpailukykyä ja menestystä rakennettu siihen edelläkävijyyteen, että siitä ei näitä lähdetä peruuttelemaan. Tämä nyt niin kuin nopeana kommenttina tähän. Jukka, ole hyvä. Jos mä vastaan tästä niin kuin sen teknologisen näkökulmasta, siis säätely on siis me tarvitaan noita tällä hetkellä. Mutta lopullinen ratkaisu se ei voi olla, että ei me voida aina sanoa, että älkää tehkö tällä, älkää tehkö tällä. Että jossakin vaiheessa tulee se raja, että nyt ei enää, business ei enää kehity. Että siinä pitää löytää jossakin semmoinen tilanne, että se kulutus ja kuluttajat ja me jotka käytetään sitä terästä, niin me loppupeleissä maksetaan siitä, että se on vihreätä, ei se sääntely hoida sitä. Mutta kyllä se, pakkohan me on tällä lähteä, että siis sääntelyyn lähdetään liikkeelle, koska tämä muuten ei mene. Ole hyvä, Vesa. Ja onhan se niinku epäreilu kilpailuasetelma, jos ajattelee, että niinku Euroopassa, Pohjoismaissa panostetaan uuteen teknologiaan, mikä on kallista, mikä on riskialtista, mutta sitten ei välttämättä palkita, jos ei ole mekanismia siinä, että tänne voisi tuoda koko ajan niin kuin halvalla ja likaisesti tuotettua terästä, mikä on taas niin kuin hyvin niin kuin lyhytjänteisesti ajateltua. Ja sitten taas jos tämmöinen pidempi niin kuin ajattelutapa, pidempijakson ajattelutapa ja pyritään niin kuin saada parempaa aikaiseksi, sitten minkälaista palkitsemista, jos ei ole tämmöistä niin kuin mekanismia siellä taustalla mahdollistamista. Kiitos. Heidi, ole hyvä. Komppaan täysin ja se on ehkä niin kuin yritysnäkökulmasta myös iso haaste, että me kilpaillaan tavallaan teräsvalmistajien kanssa, joiden päästöt saattaa olla, niin kuin sanoin, vähintään sen 70% korkeammat, joissain tapauksissa varmasti enemmänkin. Sitten toisaalta ehkä viitaten tuohon sun kysymykseen, niin Outokumpu, mä oon itse aloittanut 4 kuukautta sitten, eli en ole vielä yhtä kova asiantuntija terästeollisuudessa, mutta me ollaan tehty hyvin pitkäjänteisesti töitä nimenomaan se arvoketjun kanssa, myös ihmisoikeuskysymyksissä, osittain varmasti kantapään kautta, ja ollaan opittu historiasta. Monet meidän toimittajista, kun me mennään ja tehdään auditteja, kysyy, että miksi te tuutte, kun kukaan muu ei tule. Niin ehkä vähän viitaten siihen, että sillä lainsäädännöllä on myös paikkaansa, koska sitten ne edelläkävijäyritykset, jotka sitä tekee systemaattisesti, voi hyötyä siitä, että tätä on jo tehty ja meillä on jo prosessit, joilla näitä asioita arvioidaan. Et ehkä meidän näkökulmasta ja varmaan monen muunkin, jotka on tehnyt sitä työtä, niin se on myös hyvä asia, että pistetään yrityksiä enemmän samalle viivalle. Toki jos sä vaan seuraat lainsäädäntöä, niin siinä ei kauheasti kilpailuetua saavuteta. Kirsi, ole hyvä. Joo, ja kyllä tuohon on hyvä jatkaa toi globaali näkökulma, että kyllä me niinku tarvitaan just sitä sääntelyä varmistamaan myös sitten tämä tämmöinen globaali oikeudenmukaisuus tässä siirtymässä, että ja kaikki tämä rahoitus ja kaikki niin kuin näihin kehittyviin talouksiin myös, joissa myös on paljon tätä terästuotantoa, mikä tällä hetkellä vahvasti saattaa nojaa just nyt siihen masuunituotantoon, niin sääntelyn keinoin me voidaan tätäkin niin kuin helpottaa ja luoda sinne parempia olosuhteita ja edellytyksiä näissä asioissa niin kuin etenemiseen.
Kyllä, niin kauan kuin se muistetaan, että meidän tapauksessa vaikka 86% tulee vähäpäästöisistä lähteistä sähkön käytöstä, Aasiassa tilanne on tosi eri, ja jos tämä tavallaan jätetään ulkopuolelle, niin sit ei verrata enää asioita oikein keskenään. Et siinä on devil is in the details, eli se tulee näyttää, miten tuo lainsäädäntö oikeasti loppupeleissä tukee. Saako ole hyvä? Vielä tästä sääntelystä sen verran, että kyllä tässä niin kuin haasteena on se, että se ikään kuin kumuloituu, että on jos jonkinlaista sääntelyä, että mikä se niin kuin yhteisvaikutus sitten sen yritystoiminnan ja niiden hyvien aikeidenkin toteuttamisen kannalta on. Että kyllä tässä haasteita on, ja yksi elävästä esimerkki elävästä elämästä, niin tämmöisen jätestatuksen saaneen sivumateriaalin, niin testaaminen. Et silloin kun se on laboratoriomittakaavaa isompi, niin sen kuljettaminen vaikka maasta sellaiseen niin kuin tutkimuslaitokseen, joka voisi käsitellä, niin ei ole ihan helppoa. Et kuitenkin idea on se, että lähdettäisiin kiertotaloutta edistämään, testataan, ja investointipäätöstä ei voi tehdä, ellei sä ole testannut ison mittakaavan kokeilla sitä, että toimiiko se prosessi vai ei. Niin tämmöisiä helpotuksia pitäisi olla kyllä, että päästään asioissa eteenpäin. Kyllä, ehdottomasti. Vielä Kirsi, ole hyvä. Joo, ehkä haluan just lisätä tähän ekodesign-direktiivin, että se on kyllä tosi tärkeä juttu, ja just se, että kun me tiedetään, että yksi keskeinen tekijä tässä dekarbonisaatiossa on myös se niin kuin romu ja romun saatavuus, niin sitä kautta, niin kuin, että nämä asiat huomioidaan jo tuotesuunnitteluvaiheessa, niin me päästään paljon parempaan niin kuin teräkseen kierrätettävyyteen ja siihen, että se teräs säilyy laadukkaampana siinä kierrätyksessä, ja päästään eroon siitä downcyclingista enemmän siihen, että se teräksen arvo säilyisi ja päästäisiin käyttämään niitä tuotteita ja komponentteja uudelleen sellaisenaan, niin nämä asiat on tosi tärkeitä kyllä niin kuin se, että se parantaa sitä romun saatavuutta ja helpottaa sitten myös tätä dekarbonisaatiotyötä, jossa tekemistä riittää. Olisin oikeastaan Jukalta kysynyt sitä, että kun sanoit, että 70 000 erilaista teräslajia, niin kuin helppoa niitä on kierrättää siis sillä lailla, että voiko se sekoittaa ihan mitä vaan keskenään. Mä oon vähän ymmärtänyt, että ei ihan kaikkeen samaan pyttyyn voi laittaa, että kuin tarkkaa puuhaa se kierrättäminen on. No sen verran, että on se, kyllä se niin kuin toimii sillä lailla, että sä otat muutaman romulaarin ja sillä hetkellä teet, mutta se lisää niitä päästöjä taas sitä kautta, että sä joudut puhdistamaan sitä. Outokumpu siinä on ehkä pisimmällä tässä kuviossa, että ne joutuu sen ruostumattoman eri teräslajit, niin kuin lähinnä molybdeenin takia, niin luokittelee eri tavalla. Ja ne on joutunut tähän jo aikaisemmin, ja hiiliteräspuoli, varsinkin nyt SSAB, joka on erikoistunut erikoislujiteräksiin, niin toi joutuu miettimään tämän paletin kyllä todella uusiksi. Mutta tämmöiset peruspulkkitehtaat, niin siellä on 2-3 erilaista. Et kyllä ne pärjää sillä, mutta tulee myös ilman tavaraa. Mutta uusiksi menee. Siinä ollaan samaa mieltä. Eli tämä kierrätysbisnes, niin kuin vihjasin siellä, niin se menee uusiksi, se menee nimenomaan tämän takia. Kun nyt näin ojensit tämän, niin mä nyt vielä ehkä viitaten tuohon. Mulla oli siis iso yllätys, että me kierrätetään 250 Eiffel-tornin edestä vuosittain 94% kierrätysmateriaaleista. Puhumme tästäkin jatkossa enemmän, mutta ehkä siihen vielä mä olin Kuusakoskella käymässä ja just käytiin paljon läpi tätä, meidän strateginen kumppani erityisesti tämän romun puolella, ja käytiin paljon läpi sitä, että mitä niin kuin puhtaammaksi se kierrätysromu saadaan, sitä arvokkaampaa se tietenkin on myös meille, ja sitä kautta pystytään entisestään nostaa. Samaan hengenvetoon on pakko sanoa, että ruostumatonta terästä ei valmisteta ilman myös niitä primääriraaka-aineita, että teknologisesti niitä tullaan aina tarviin, niin päästään siihen, että miten romun rinnalla pystytään entistä kestävämmin myös sit valmistamaan tai saamaan käsiksi mahdollisimman matala hiilijalanjälkeisiä primääriraaka-aineita. Mites Kirsi näet, voidaanko kierrätystä tehostaa entisestään terässektorilla? Kyllä sitä voidaan tehostaa just, että panostamalla siihen, että kehitetään vaikkapa nyt sitten parempia teknologioita ihan siihen niin kuin kierrätykseen itseensä, kun vaikka materiaaleja erotellaan ja näin poispäin. Mutta myös sitten niin kuin tuon kierrätyksen rinnalla niin tosi tärkeä pointti on myös sitten tämä materiaalitehokkuus. Että sekin pitää niin kuin mielessä, että me tällä hetkellä, just niin kuin Veera tuossa alustuksessaan hyvin sanoikin, että me myös aika niin kuin tuhlaillen käytetään tällä hetkellä myös terästä, ja silleen
esimerkiksi rakentamisessakin niin kun rakentaminen perustuu paljon tähän, että tehdään elementtejä, niin siellä käytetään enemmän kuin olisi tarpeen sitä terästä joihinkin, että varmasti on niin kuin sitten riittävästi, että ei ainakaan sorru, mutta että siitä pystyttäisiin ehkä myös optimoimaan niitä teräsmääriä tietyissä sovelluksissa, että myös sitä puolta pitää miettiä, että pystytään sitten niin kuin tätä kysyntäpuoltakin samanaikaisesti taklaamaan, että kiertotalouden rinnalla. Erinomainen aasinsilta seuraavan kysymykseeni, nimittäin mä olin just nostamassa tätä kysyntäpuolta ja oikeastaan viittaamassa myöskin Veeran aikaisempaan puheenvuoroon. Tosiaan teräksen kysynnän odotetaan kasvavan 40% vuoteen 2050 mennessä, osin myös siksi, että terästä tarvitaan myös paljon monien tavallaan niin kuin kestävyyssiirtymän mahdollistavien teknologioiden, esimerkiksi rakentamiseen ja tuottamiseen. Mikäli kaikki teräs tuotetaan fossiilittomilla menetelmillä, uusiutuvan energian tarve terästuotannossa tulee moninkertaistumaan. Ja kysymys kuuluukin, että riittääkö se, että teollisuudessa kehitetään ja otetaan käyttöön uutta teknologiaa? Onko terästeollisuutta mahdollista saada linjaan esimerkiksi Pariisin ilmastosopimuksen 1,5 asteen ilmaston lämpenemisen kanssa, mikäli ei rajoiteta kysyntää? Ja onko mitään keinoja, millä tätä kysyntää tosiaan voidaan rajoittaa? Mainitsit materiaalitehokkuuden yhtenä vaihtoehtona esimerkiksi. Tosi mainio kysymys, ja siis se, että se mikä on selvää, niin on se, että se dekarbonisaatio terässektorilla on sitä helpompaa, mitä vähemmän on tuotantoa, ja että me ei yksin niin kuin 1,5 asteen mukainen niin kuin terästuotanto on mahdollista saavuttaa myös näillä nykyisillä niin kuin, tuotantomäärillä, mutta meidän pitää tehdä myös toimia sen kysynnän kasvun rajoittamiseksi. Ja tämä nykyinen, niin kuin nyt tämä SBTi-ohjeistus, uusi SBTi-ohjeistus niin kuin lähtee siitä ajatuksesta, että se nojaa siihen, että teräksen kysyntää aikavälillä 2020-2050 niin kasvaa 8,5%. Eli siinäkin on kasvua mietitty, mutta niin, että sitä kasvua niin kuin lähdetään hillitsemään kuitenkin, että se ei kasva ihan nykyisellä vauhdilla. Et tarvitaan myös niitä kysyntää niin kuin hillitseviä toimia samanaikaisesti ja sit se niin kuin paljolti nojaa myös sit tähän niin kuin kiertotalouteen, että saadaan näitä asioita niin kuin viety eteenpäin ja kyllä se vaatii ehkä tässä meidän kuluttamisessakin, kulutuskäyttäytymisessä myös muutoksia sitten. Vesa, ole hyvä. Joo, että tosiaan voisi kuvitella, että pelkästään Euroopassa tai länsimaissa yleisesti, niin pelkästään se, että niin kuin demografia menee siihen suuntaan, että väestö ikääntyy, väestö vähenee. Samaan aikaan on, niin kuin kierrätys on kuitenkin täällä iso elementti, niin sitä kautta varmasti saadaan, mutta sitten taas on ehkä kehittyvissä markkinoissa ehkä ei kannata tuudittautua siihen ideaan, että siellä saadaan sitä kysyntää hirveän nopeasti, hirveän helposti niin kuin katkaistua. Mutta sitten taas samanaikaisesti pitää sit miettiä sitä, että siihen, jos tämä kysynnän rajoittaminen ei onnistu, niin sitten kuitenkin meidän pitää joka tapauksessa tehdä paljon niin kuin uusiutuvan energian investointeja, mitkä on tällä hetkellä tosi haastavia. Ja sitten sieltä tulee paljon sit taas ongelmia liittyen siihen, että jos katsotaan esimerkiksi Saksaa tai Japania, missä on kuitenkin paljon fossiilista, niin se vaatii sitten ihmisten uudelleenkouluttamista ja se tulee paljon sosiaalisia ongelmia, jotta me saataisiin rakennettua sitä uusiutuvaa. Että tässä on paljon niin kuin asioita, erilaisia niin kuin sidoksia tässä, joita pitää niin kuin mahdollistaa ja ottaa huomioon, jotta me saadaan niin kuin tässä kohtaa teräksen niin kuin ongelmia ratkaistua. Hyvä huomio. Jukka, ole hyvä. Joo, tämä on semmoinen, minusta on kaksi kulmaa. Ensinnäkin mä sanoin, että semmoinen teräksen kierrätysaste on tällä hetkellä 80% tai vähän alta. 20% siis jää. Se on ensimmäinen asia, mikä pitäisi kaivaa sieltä, että me pitää se kaivaa, että me käytetään se tosiaan uudestaan. Ja silloin se pudottaa sen teräksen valmistuksessa jo sen reilu puolet päästöistä. Me hyödynnetään se. Ja silloin me taklataan osa tästä kasvutavoitteesta. Mulla on todella vaikea niin kuin meidän täällä katsoa sitä, että se kasvutavoite, kun se tulee pääasiassa tuolla Aasiassa ja tuolla kasvavissa maissa, että millä tavalla me se taklataan siellä, niin se on hankala asia. Ja toinen asia on se, niin kuin sanoit siellä, että käytetään uudestaan. Me voidaan edelleen terässä on tavallaan ikuista. Ruostumaton markkinoidaankin jopa niin, ja se sitä kyllä on. Mutta kyllä terästä voi käyttää uudestaan.
Ei siinä mitään, me voidaan ottaa teräs ja lämpökäsitellä se uudestaan, niin se palautuu niihin samoihin ominaisuuksiin, joita sillä oli alun perin. Tätä ei kovin paljon käytetä. Eli kyllä meillä on niin kuin mahdollisuus kaivaa tätä liiketoimintaa myös uudella tavalla. Nyt jo. Kyllä, komppaan sanoit osan, mitä olin sanomassa äsken, eli hyvä, että sait ensin puheenvuoron. Ja sitten ehkä pitää muistaa se, että 10 vuotta sitten, jos joku olisi sanonut, että meillä on tämä määrä sähköautoja tiellä liikenteeseen, ei kukaan olisi siihen uskonut. Me ehkä Outokummulla uskotaan siihen, että ja jo nyt tehdään töitä, että ei pelkästään, että mitä me tehdään nyt, eli romun hyödyntäminen, tutkitaan biokoksi-investointina, millä voitaisiin korvata fossiilista koksia, mitä pitää tapahtua 2030 vuoden jälkeen. Ja siinä varmasti sitten innovaatiot niihin investointiyrityksissä, miten tuetaan sitä, että yritykset investoi johonkin, mitä ei välttämättä tänä päivänä vielä ole. Et kierrätysromussakin on kuitenkin se, että se kysyntä kasvaa, sitä tulee toki lisää, mutta se on jossain määrin rajattua. Ja jos vaikka Aasiasta halutaan päästä käsiksi Euroopan romuun, niin nämä kaikki kysymykset voi vaikuttaa siihen, että kuinka paljon sitä on saatavilla. Ja sen takia pitää myös tutkia sitä, että miten me tulevaisuudessa voidaan romun rinnalla vähentää päästöjä ja toki ruostumattomassa niitä primääriraaka-aineiden päästöjä myös. Tuleeko tähän vielä lisättävää? No ehkä tuohon romuasiaan vielä tässä on varmaan monille tuttu kriittisten raaka-aineiden asetus. Ja sinne nyt on yritetty myös romuteräs saada mukaan, jottei se niin helposti lähtisi Euroopan alueelta pois. Se on tällä hetkellä prosessissa, en tiedä miten se käy. Ilmeisesti jäsenvaltiot tai komissio ei siihen kovin myönteisesti suhtaudu. Toivottavasti muuttaa mielensä. Kyllä. Kirsi, ole hyvä. Joo, jatkaisin vielä tähän romuasiaan, että se mikä tässä ehkä on vähän huolena tällä hetkellä, niin on se, että tämän niin kuin terässektorin globaalin siirtymän näkökulmasta niin olisi tärkeää, että sitä romua riittäisi sit myös niin kuin kaikille maille maailmassa, missä sitä terästuotantoa on, että tässä on ehkä havaittavissa nyt myös vähän sellaista kehitystä markkinassa, että varaillaan sitä pääsyä siihen romuun ja tavallaan, että se voi olla, kun se alkaa olla sellainen kilpailtu rajallinen resurssi, mistä nyt sitten kilpaillaan, koska sen kautta voi tätä dekarbonisaatiota tehdä, niin on myös tärkeää niin kuin säilyttää tämä globaali oikeudenmukaisuus ja globaali siirtymä, niin kuin pitää se mielessä, että jotta me saadaan ilmastokriisiä ratkaistua, niin on tärkeää, että sit näissä kehittyvissä talouksissa, missä ei ehkä ole samanlaisia valmiuksia nyt sit siirtyä näihin vetyteknologioihin ja muihin uusiin teknologioihin, että heillä on se työkalu käytettävissä työkalupakissaan, kun he lähtee tätä dekarbonisaatiota tekemään, koska meillä sitten taas täällä kehittyneissä talouksissa on niin kuin helpompaa ehkä lähteä näihin uusiin teknologioihin ja on sitä puhdasta energiaa ja näitä olosuhteita jo olemassa. Niin. Mikä tässä voisi tukea sitten, että tämä mahdollistuisi? No tietyllä tavalla nyt vaikka ehkä viittaan sitten siihen SPT-ohjeistukseen, että siinä niin kuin on nyt niitä insentiivejä niin kuin molempiin suuntiin, että se ei niin kuin tavallaan se kannustaa tekemään toimia myös sit siellä niin kuin romupuolella, eli että kaikkien täytyy tehdä jotain vähäpäästöisempään terästuotantoon, jotta päästään vähäpäästöisempään terästuotantoon, niin tavallaan kukaan ei pääse liian helpolla, niin kuin tavallaan se, että siirtymällä vaikka nyt pelkästään romuun, niin ei ratkaista kaikkea, vaan että pitää saada myös samanaikaisesti sitä, koska on arvioitu, että siis se romu riittää noin puoleen niin kuin siitä kysynnästä, niin kuin tyydyttämään sitä teräksen kysyntää, niin sitten meillä jää edelleenkin se toinen puoli, mikä pitää saada sieltä neitseellisen rautamalmin kautta, ja se polkukin pitää saada dekarbonisoitua, eli siinä SPT-ohjeistuksessa on nyt kannustimia myös sit siihen suuntaan, että se neitseellisen rautamalmin tie teräkseksi niin saadaan myös dekarbonisoitua. Kyllä, ja siksi on tärkeää tutkia, haaste mikä ollaan myös tunnistettu, siksi on tärkeää tutkia, mitä sen jälkeen, mitä sitten kun tarvitaan entistä vahvemmin myös niitä tulevaisuuden keinoja, niin romu ei yksinään välttämättä tätä haastetta ratkaise. Saku, ole hyvä. Olisin näihin mittakaavoihin palannut vielä. Tässä puhuttiin kuluttamisen vähentämisestä ja varmaan jokaisen on hyvä miettiä, minkälaista krääsää sitä tarvitsee nurkkiinsa. Mutta jos mietitään metallien tarvetta nyt vaikka vähähiilisyyteen siirtymisestä yleisesti, en nyt puhu pelkästään teräksestä, niin se mittakaava on kuitenkin aika pieni, jos mietitään sitä ottotoimintaa per vuosi. Eli jos me tarvitaan ehkä 3 miljardia
miljardia tonnia metalleja vähähiilisyyteen siirtymiseen kerran. Siis tämä on Maailmanpankin yksi arvio. Näitä arvioita varmaan riittää monenlaisia, mutta otetaan nyt yksi niin kuin mittakaava esimerkki tästä, niin jos vuosittain kivihiiltä louhitaan 7 miljardia tonnia, sitten jos kaasu muutetaan energian kautta öljyekvivalenteiksi tonneiksi ja otetaan sitten öljy mukaan ja lasketaan vielä se kivihiili, niin mukaan se on 15 miljardia tonnia vuodessa. Ja versus nyt se kerran tarvittava ehkä 5 miljardia tonnia, niin se vaan täytyy tämä vaihtokauppa nyt tehdä. Eli päästään paljon pienempään luonnonvarojen hyödyntämisen määrään, jos saadaan metallit tänne yhteiskuntaan, minne ne tarvitaan. Joo, just näin. Musta mä sen verran jatkan. Musta tämä on niin kuin metallien käyttö menee ihan saman verran kuin maailman väkiluku kasvaa. Sehän tässä on ongelma. Että se tilastojen mukaan, onko se 2080 tai 90, niin tämä metallien kulutus kääntyisi laskuun. Et siihen mennessä kun selvitään, niin sitten toi voisi olla, että tämä menee niin kuin luonnostaan tähän oikeaan suuntaan. Ehkä meillä on silloin jo teknologiakin tähän olemassa. Hyvä huomio, ja tuohon kysyntäpuoleen tai kulutuspuoleenhan voi olla vaikea vaikuttaa, jos mietitään, että Veera vaikka nosti luksusjahdit yhtenä esimerkkinä, niin siihen voi olla vaikea löytää sääntelykeinoja. Ehkä niitäkin jossain vaiheessa tulevaisuudessa nähdään mahdollisesti. Tuliko jollain vielä lisättävää tähän vai siirrytäänkö seuraavaan kysymykseen? Siirrytään seuraavaan. Maankäyttöön liittyvät sosiaalisen ja ympäristöllisen kestävyyden kysymykset on nyt sitten seuraava teema. Tosiaan tähän teräksen dekarbonisaatioon liittyy myös sosiaaliseen ja ympäristölliseen kestävyyteen liittyviä kysymyksiä. Fossiilittoman teräksen tuotanto vaatii resursseja aina rautamalmista myöskin tähän uusiutuvan energiaan, josta mainittiin, mikä väistämättä johtaa kysymyksiin maankäytöstä sekä sosiaalisen oikeudenmukaisuuden ja ekologisen kantokyvyn kunnioittamisesta. Viime kesänä muun muassa Greta Thunberg kritisoi Ruotsin päätöstä sallia brittiyhtiö Buoful Miningille oikeudet rautamalmikaivoksen perustamisesta Pohjois-Ruotsissa, ja tähän tosiaan liittyi sitten saamelaisyhteisöjen oikeudet muun muassa yhtenä perusteluna kritiikkiin. Toisaalta kaivosteollisuus luo myöskin työpaikkoja toiminta-aikanaan, eli tässä on monen tyyppisiä erilaisia kysymyksiä, ja minua kiinnostaakin nostaa vielä tämä keskusteluun, miten huomioidaan sosiaalisen oikeudenmukaisuuden kysymykset teräksen dekarbonisaatiossa. Tuleeko tähän liittyen jotain näkökulmia? Kirsi, ole hyvä. Joo, no ainakin sen haluaisin nostaa, että tämä niin kuin ennakkosuostumuksen periaate olisi sellainen, mitä olisi hyvä niin kuin noudattaa näissä, mitä esimerkiksi tulee nyt näihin alkuperäiskansoja koskeviin kysymyksiin. Eli se, että kuullaan kaikkia osapuolia, etenkin nyt näitä alkuperäiskansoja, joita nämä hankkeet koskevat niin etukäteen. Se on niin kuin myös kirjattu tähän YK alkuperäiskansojen ihmisoikeusjulistukseen tämä asia, että näin olisi tarpeen menetellä. Ja sitten ehkä se, että me ei Pohjoismaissa olla ehkä oltu kauhean mallioppilaita myöskään näissä asioissa, niin kuin tässä nyt kuultiin, Veeran nostama Kiirunaan kaivos ja sitten muutama muukin keissi löytyy Amnestyn sivulta, löytyy näistä lisää tietoa kiinnostuneille, niin tavallaan se, että me voitaisiin Suomessakin niin kuin ottaa oppia nyt vaikka Ruotsissa ja Norjassa tehdyistä niin kuin virheistä, ettei toisteta meillä samaa, vaan ollaan etukäteen saamelaisten kanssa nyt sitten kuullaan heitä, että meidän ei ole mikään pakko niin kuin vaikka tuulivoimaloita rakentaa nyt sinne heidän mailleen, vaan meillä löytyy niin kuin vaihtoehtoja, voidaan rannikoille laittaa ja Etelä-Suomen mantereeltakin löytyy paikkoja tuulivoimaloille, eli vaihtoehtoja on, ja sitten mitä tulee tähän kaivostoimintaan, mihin on nyt myös painetta pohjoisessa, niin sitten myös näkisin tämän, että joo, tarvitaan myös neitseellistä malmia jatkossakin, mutta tämä kiertotalous on tosi tärkeä, koska mitä enemmän me pystytään niin kuin sitä terästä kierrättämään, niin sen vähemmän me tarvitaan kaivostoimintaa, että sen ehkä tässä haluaisin nostaa. Ja tähän ei varmaan ole sellaista vastausta, missä kaikki niin kuin sidosryhmät on onnellisia ja tyytyväisiä, että se on aina siinä on joitain kärsijöitä isossa muutoksessa, mutta se on vaan sitten kysymys, että mikä se on sen oikeutettu määrä ja kuka siinä niin kuin kärsii, jos mietitään vaikka sitä, että olisihan nytkin mahdollista, että
väkisin otettaisiin maita haltuun ja sitten louhittaisiin tavaraa ja sitä kautta niin kuin mahdollistaisi tosi nopea siirtymä tämmöisessä niin kuin diktatuurissa. Olisiko se sitten oikeutettu? Tuskin. Samaan aikaisesti kuitenkin se, että jos muutetaan niin kuin fossiilista energiaa niin kuin, uusiutuvaksi, sulla voi olla jotain kivihiilikaivoksia, missä työskentelee ihmisiä, niitä lähtee työt, niitä pitää uudelleen kouluttaa, sama kuin investoidaan uusiutuvaan energiaan, onko se sitten ok, kai se on sitten. Ja täällä on paljon tämmöisiä niin kuin kysymyksiä, mitä pitää ratkaista. Sama sitten taas, niin Suomessa on jos Suomeen perustetaan kaivos, niin olisiko se nyt hyvä, että me saataisiin työpaikkoja, että me saataisiin vähän tätä meidän taloutta parempaa jamaa. Meillä on huoltosuhde, mitä se on esimerkiksi täällä Suomessa. Mutta mikä on niin kuin sit se oikea taso, että mikä on hyväksyttävää sillä ja kenen pitää kärsiä siinä ja mikä on se oikeutettu määrä sitä kärsimystä, että muutosta voidaan niin kuin hyväksyttää. Kiitos. Saku, ole hyvä. Tykkään näistä mittakaavoista aina. Eli jos mietitään, kuinka paljon Eurooppa käyttää metalleja maailman metallien niin kuin käytöstä, se on noin 1/5. Ja me tuotetaan noin 3%. Eli me on ulkoistettu meidän raaka-ainehankinta tuonne maailmalle. Ja nyt komissiolla on tämä kriittisten raaka-aineiden asetus, jossa nostetaan ehkä sitä omaa tuotantoa kaivospuolella 10%. Me ollaan hyvin kaukana vielä senkin jälkeen siitä, että me oltaisiin omavaraisia. Eli kyllä se tietenkin pitäisi kokonaisuuden kannalta katsoa, että mistä me se varannot tai ne raaka-aineet, mitä tarvitaan, niin Suomeen tulee ja miten paljon me niitä kulutetaan. Ja tässä on joskus puhuttu, että Suomi on Pohjolan Kongo, niin jos mietitään sitten kuinka paljon me tuodaan rikasteita tänne jalostettavaksi ja kuinka paljon niitä täältä lähtee pois, niin meillä tulee noin 4 miljardin arvosta tänne sisään, rikasteita viedään miljardilla. Eli se suunta on kyllä tänne päin, että me ei siinä mielessä olla Kongo. Mutta kulutusta aina on hyvä pyrkiä vähentämään, mutta Euroopassa viimeisen 20 vuoden aikana niin on 20% suurin piirtein vähentynyt kaivostoiminnan määrä. Ja se on siirtynyt Afrikkaan tai eteläiselle pallonpuoliskolle ja Aasiaan. Ja en mä tiedä, ollaanko me tyytyväisiä sitten siihen. Ehkä tuo voi täydentää Outokummulla on tänä päivänä yksi toiminnassa oleva kaivos Kemissä, mitä on itse asiassa aika helppo varmistaa nämä kaikki näkökulmat, sekä ympäristö- että sosiaalinen. Samaan aikaan meillä on yli 40 vanhaa kaivosta, jota edelleen myöskin pidetään huolta ja seurataan ja tehdään ennallistoimia ja muuta. Ja ehkä se, että tässäkin päästään jotenkin siihen arvoketjuun, että on hirveän helppo katsoa, mikä on meidän vaikutus meidän omalla kaivoksella, missä me operoidaan, toimitaan oikein kaikilla tavoilla, mutta millä saadaan yritykset, muutkin kuin edustamani yritys, siihen, että katsotaan koko se arvoketju, tehdään due diligence-prosessit sinne, ja siinä sitten taas ehkä lainsäädäntö on se viimeinen oljenkeino, joka siinä tekee sitä muutosta, mutta ehkä viitaten tuohon, että meille tulee kuitenkin vielä valtava määrä raaka-aineita, onko tiedossa, mitkä siellä on vaikka ihmisoikeuskysymykset ja vaikutukset, mitä muualla tapahtuu. Minun ymmärrys on, että nämä tuojat kyllä niin hoitaa sertifikaatteja ja kiinnittää siihen huomiota, koska eihän ne saa myytyä niitä eteenpäin, kun kuitenkin täällä on selvästi niin kuin kysynnän puolet, siis autovalmistajien on tässä mainittu, niin kyllä se on aika tarkka se seula, että ei ihan mitä tahansa voi tuoda. Kyllä. Mutta siellä on isoja kysymyksiä ja ehkä näkee, jos nyt irtautuu hetkeksi Outokummusta vaan ylipäätään edusti ennen Nestettä 10 vuotta, niin näkee tämän muutoksen, että aikaisemmin on puhuttu siitä, että mikä on yrityksen oma toiminta, oma tuotantoprosessi, omat vaikutukset ja sitten ehkä keskitytty ympäristöön, niin kyllä ihmisoikeuskysymykset on ehdottomasti se, mikä tulevaisuudessa tulee olemaan ihan yhtä relevanttia. Ei niitä kahta voi irrottaa, saati sitten ehkä vaikutukset luontoon, monimuotoisuuteen ja ne, niin tämä asettaa yrityksille tietenkin valtava haasteen, että sä pystyt arvioimaan näitä kaikkia, mutta mä näen, että se tulee olemaan välttämätöntä. Ole hyvä, Kirsi. Joo, ja sitten niihin vaikutusarvioinnit, kun mainitsit just näiden vaikutusten arvioinnin, niin se on myös semmoinen asia, mihin on niinku tavallaan esimerkiksi nyt näissä saamelaiskysymyksissä niin tosi tärkeää ottaa niinku heidät mukaan, koska on sellaisia asioita, mitä ei pysty edes välttämättä ymmärtämään tuntematta sitä, miten porotaloutta pyöritetään ja miten sitä elinkeinoa harjoitetaan. Että esimerkiksi nyt niin, nämä tämmöiset kaivokset ja muut tai tuulivoimapuistot, ne on niin kuin tavallaan helposti sellaisia niin kuin itse sitä
paikallista vaikutusta isompia asioita, koska sitten vaikkapa siihen kaivostoimintaan riittyy paljon sitten, että sinne pitää rakentaa tai niin kuin tätä junaliikennettä tulee ja muuta, mitkä katkoo sitten niitä laidunmaita ja tällaisia, että kun se on näiden alkuperäiskansojen osalta esimerkiksi vähän niin kuin semmoinen elämä- ja kuolema kysymys, että harjoittaako he sitä elinkeinoa jatkossa vaiko ei. Ja sitten ei sitä pysty tavallaan arvioimaan näitä vaikutuksia, jos ei tunne sitä niin kuin tavallaan heidän toimintaansa riittävällä tasolla. Niin se olisi tosi tärkeää, että otettaisiin mukaan. Meillä se on ehkä täällä länsimaissa helpommin, mutta sitten tavallaan kaikkialla niin kuin alkuperäiskansojen asema ei ole yhtä niin kuin hyvä, mitä meilläkään sitten täällä. Että. Kyllä. Tähän vielä yksi kommentti. Nämä on tietenkin niin kuin hankalia asioita ja tämä on yksi varmaan syy, minkä takia nyt niin kuin merenpohjan noduleita sitten kovasti koitetaan lähteä etsimään ja hyödyntämään. Että siellä on aika isoja metallivarantoja Tyynenveren ja oikeastaan kaikilla valtamerialueilla. Ja saa nyt nähdä sitten, miten sen kanssa käy, että onko se sitten sellainen lähde jatkossa, jossa vältetään ainakin jotakin ongelmia, mitä muussa toiminnassa on. Kiitos. Siirrytään viimeiseen kysymykseen, tai mulla on kyllä vielä bonuskysymyksiä, mutta mä siirryn tähän viimeiseen kysymykseen ensin. Me ollaan tosiaan tässä paneelin aikana kartoitettu teräksen dekarbonisaatioon liittyviä haasteita ja ratkaisuja monenlaisista näkökulmista, ja nyt päätetään paneeli tämmöisellä katsauksella lähitulevaisuuteen, ja pohditaan vähän niin kuin, että mitä me nyt toivotaan niin sanotusti pukin konttiin nyt kun joulukin lähestyy. Eli mitä askelia seuraavan puolen vuoden aikana tulisi ottaa teräksen dekarbonisaation jouduttamiseksi? Jos jotain puolen vuoden aikana pitäisi tehdä, niin mitä nyt heti pitäisi tapahtua? Voidaan pitää ihan lyhyet vastaukset tässä. Lyhyt vastaus tähän hiilirajamekanismin näiden laskentasääntöjen fiksaaminen niin, että ei tule hiilivuotoa. Joo, no jos mä jatkan, niin ehkä nyt sijoittajan näkökulmasta, niin se on jotenkin ehkä vähän ulkopuolisena tähän mukaan, mutta meidän näkemys niin kuin eläkeyhtiönä on se, että niin kuin science-based target on tosi tärkeä myös niin kuin meidän omien tavoitteiden edistämiseen sitä kautta tämän kokonaisuuden niin kuin, tai globaalien päästöjen laskemiseen se, että teräsyhtiöt asettaisi SBT-tavoitteita tai sitoutuisi edes asettamaan niitä tavoitteita, olisi iso juttu, koska sitten taas se helpottaa meidän omia tavoitteita esimerkiksi kaikkien muiden sijoittajien tavoitteita niin kuin vähentää päästöä omassa sijoitussalkussa. Kiitos. Joo, no, vaikka siinä järjestyksessä. Niin, jos mä jatkan, niin sanotaan näin päin, että nämä pohjoismaiset terästehdaat tekee oikeita päätöksiä. En tiedä, että meneekö ihan puoleen vuoteen, mutta tuo aika lähelle kuitenkin tähän. Komppaan tätä ehdottomasti ja niitä joka päivä työstetään. Kyllä myöskin mainitsen tuon hiilirajamekanismin, koska loppupeleissä viitaten sun alkuesitykseen, miten yritykset transformoi liiketoimintaa, se on varmasti ehkä se, minkä parissa mekin tehdään, että ei pelkästään millä me voidaan minimoida, ja se on tietenkin agendalla ja se tulee oletettuna, mutta että myöskin millä sillä voidaan luoda sellaista arvoa, että se sit kannustaa ja tukee niitä investointeja. Varmasti semmoinen aihe, minkä parissa sekä me että veikkaan, että moni muukin teräsalan toimija painiskelee tällä hetkellä seuraavia kuukausia aikana. Kirsi vielä, ole hyvä. Kaikkia edellisiä lisäisin vielä sen, että me itse niin kuin odotamme tästä ilmastokokouksesta nyt sitten myös niin kuin lisätukea tälle teräsdekarbonisaatiolle. Eli tärkeää olisi nyt se, että tehdään selkeä niin kuin irtikyskentä näistä fossiilipolttoaineista, että se on meille WWF:nä tosi tärkeä asia. Ja me, niin kuin teräksestä puhuttaessa se tarkoittaa myös tätä koksia. Eli kaikki nämä fossiilipolttoaineista irtiotto, sitä painotamme. Saanko lisätä nopeasti tähän, että Suomi on siellä teot sanoja ennen konseptilla, niin se ehkä antaa myös hyvää kuvaa siitä, että ollaan menossa oikeaan suuntaan ja keskitytään tuloksiin ja niiden tavoitteiden saavuttamiseen. Kiitos. Oikein paljon kiitoksia jo toistaiseksi kaikille panelisteille aktiivista keskustelusta. Siirrytään vielä katsojakysymyksiin. Ja tosiaan katsojilla on mahdollisuus esittää kysymyksiä panelisteille. Ja meillä lisäksi on etäosallistujia, joilta saattaa tulla myöskin kysymyksiä. Olisiko tässä nyt heti jollain kysymys mielessä? Sieltä. Olkaa hyvä. Meillä on mikrofoni, tuoppa mikrofoni vielä, niin sitten kuulevat etäosallistujatkin
kysymyksen varmasti. Ja saa tosiaan osoittaa jollekin tietylle panelistille tai sitten koko paneelille tämän kysymyksen. Kiitoksia ja kiitos erinomaisista esityksistä ja hyvästä paneelikeskustelusta. Siinä käytiin lävitse kysyntäpuoli, tarjontapuoli, rahoitus, regulaatio, mutta osaaminen. Mitkä ovat ne osaamiseen liittyvät seikat, jotka nyt Suomessa ja Euroopassa pitäisi rakentaa, jotta me päästään tähän teräksen dekarbonisaatioon? Erinomainen kysymys. Jukka voi vaikka aloittaa Jos sieltä. mä jotenkin niin kuin oli lapasyöttö, näin päin, kun sitä työkseen tekee. Siis, se on ilman muuta selvä asia, että niin koululaitos, niin kuin yliopistot, korkeakoulut, nehän pitää ilman muuta katsoa niin, että me varmistetaan se, että se tulevaisuuden osaaminen on myös tällä muuttuvalla toimintamallilla, koska ei se ole sitä, että me ei tehdä nyt enää samalla tavalla muutaman vuoden päästä kuin me tehdään nyt. Ja tämähän pitää varmistaa, se on meidän tehtävä. Mutta sitten taas toisaalta, kun miettii niin kuin sitä kuvaa, että millä tavalla tämä varmistetaan, millä tavalla varmistetaan se, että se kehitys jatkuu sillä lailla, kun me on nyt saatu tehdä ja muuta, niin toi ehkä sillä niin kuin päättäjillekin kommentti, että ei tehdä niin kuin joka 4 vuoden välein sitä päätöstä, että mitä tehdään, vaan se pikkusen näkyisi pidemmällä aikajänteellä, että siihen voi keskittyä. Et siinä mielessä toi oli aivan loistava kommentti tähän asiaan. Mä määrittelen sen jo kommentiksi, koska minusta tämä on tärkeä asia, todella tärkeä asia. Kyllä, komppaan tätä. Kiitos äärimmäisen hyvästä kysymyksestä. Samaan aikaan, kun meidän pitää luoda jotain, mitä ei vielä täysin ehkä edes tiedetä, ja luoda myös uusia innovaatioita, tarvitaan monimuotoisuutta, tarvitaan inklusiivisuutta, ja sen takia on hirveän tärkeää, että niiden ympäristötavoitteiden, SPT-tavoitteiden rinnalla yritykset myös katsoo, miten rakentaa tällaista kulttuuria, ja toisaalta varmistaa tulevaisuuden työvoima, kun väestö ikääntyy, kun meillä on haasteita löytää sitä, millä me saadaan varmistaa, että Suomeen saadaan myöskin työvoimaa tulevaisuudessa. Jos tuohon voi jatkaa, niin kuitenkin työvoiman tarpeesta. Siis tarvitaan niitä huippuosaajia totta kai, mutta 75% tarpeesta on ihan sitä perustyövoimaa, prosessien hoitajia ja muita ja sinne niin kuin tehtaan puolelle. Ja sen niin kuin houkuttelevuus pitäisi varmistaa. Ja se ei ole ehkä enää ihan semmoista kuin ennen se työ. Se on aika lailla automatisoitu. Siellä niin kuin ihan hyvin naisetkin pärjää siellä, ei ole mitään ongelmaa, että sinne vaan niin kuin lisää ihmisiä vaan töihin. Kirsi, ole hyvä. Joo, tosi tärkeä kysymys, tämä osaamiskysymys, ja havaittu myös niin kuin tässä järjestökentässä, että mietitään niin kuin sitä, että miten voitaisiin, että mekin tietenkin niin kuin järjestötoimijat haluttaisiin niin kuin tarjoa sitä osaamispääomaa, mitä me ollaan ehditty niin kuin tahoillamme kasvattaa tässä niin kuin teräsdekarbonisaatiossakin on tällä hetkellä ihan valtaisa niin kuin järjestöjen tämmöinen verkosto, mikä maailmalla toimii, ja siellä on tosi syvä osaamistakin monista teemoista, niin tavallaan se on ehkä myös semmoinen niin kuin resurssi, mitä yrityskenttäkin voisi ottaa vielä vahvemmin niin kuin omaksi tuekseen ja avuksi siihen. Että kyllä mä uskon, että yhteistyöllä tässä, niin kuin tässäkin kysymyksessä päästään eteenpäin, tässä osaamiskysymyksessä. Kiitos. Otetaan sitten seuraava kysymys. Jes, kiitos. Mä esitän kysymyksen tuolta meidän etäosallistujilta. Meillä oli tosiaan 40 katsojaa siellä etänä ja sinne tuli hyviä kysymyksiä ja niistä oli vähän vaikea valikoida, mutta mä nappasin yhden ja se kuuluu näin, että mikä on biogeenisen hiilen rooli vihreän teräksen valmistamisessa? Eli siis bioenergian, biohiilen. Ja tähän lisäkysymyksenä Heidi Peltonen mainitsit biokoksin ja sen mahdollisen käytön tutkimisen, niin mä haluaisin siihen vielä tarkentavan kysymyksen, että näetkö, että se on järkevää biomassan käyttöä näin niin kuin luontokadon näkökulmasta? Kiitos. Erinomainen kysymys myös, kiitos siitä. Me siis viime vuoden alussa julkaistiin hanke, jossa tutkitaan vielä
fossiilisen koksin korvaamista nimenomaan metsäteollisuuden sivu- ja tähdevirroista saatavilla raaka-aineilla. Se on hyvä kysymys, onko se järkevä. Tällä hetkellä sitä käytetään hyvin vahvasti energianpolttoon. Ja jos näitä kahta vertaa keskenään, puhuttiin paljon siitä, että millä metalleista saadaan irti korkeampaa arvoa, niin tässä käyttökohteessa se on korkeampi. Se, mikä on meillä äärimmäisen kriittistä toisaalta, on myös jatkuvasti tutkia, että mitä tulevaisuuden ratkaisuja voi olla, koska se karu fakta, minkä ehkä Jukka tietää paljon tarkemmin kuin minä, on, että vety ei ruostumattoman teräksen valmistuksessa ole se ratkaisu. Jos olisi, niin tietenkin me mentäisiin sitä kohti, mutta se ei teknologisesti niillä lämpötiloilla, mitä ruostumattoman teräksen valmistukseen tarvitaan, on mahdollista, jonka takia ehkä se kysymys on, että onko biokoksi parempi vaihtoehto kuin fossiilinen koksi. Se on ehkä se, mistä perspektiivistä sitä nyt tutkitaan. Ei olla vielä tehty investointipäätöksiä, mutta tutkitaan parhaillaan ja samalla toki katsotaan, että miten pystyttäisiin tulevaisuudessa valmistamaan ruostumatonta terästä ilman hyödyntämättä näitäkään, mutta se on ehkä sit pidemmän aikavälin haaveita vielä ja innovointia. Mutta hyvä kysymys. Vertaisin sitä enemmän vielä siihen, että fossiilinen koksi versus sitten biohiilestä valmistettu. Jukka, ole hyvä. Joo, mä vähän jatkan ihan teknisen näkökulmalla. Eli teräshän on hiilen ja raudan pyhä liitto. Teräksessä on aina hiiltä. Eli me tarvitaan teräksen valmistuksessa hiiltä ja se, että me käytetään biomassaa siitä, niin se on se ratkaisu siihen. Sitten me tarvitaan tällä hetkellä teräksen valmistuksessa hiiltä sitäkin, että me poltetaan se ja lämmitetään sillä sitä hommaa. Siitä pitää päästä eroon. Ja siinä on kyllä ruostumattoman teräksen valmistuksessa, niin kuin sanoin, niin haastetta. Sitten on kokeiltu plasmassa tällä hetkellä. Ja se on ehkä melko pitkällä vielä kaupallista vaihetta, mutta parhaamme tehdään, että siitä saadaan toimimaan siitä. Mutta siinä ollaan kaukana. Eli tässä pitää muistaa se asia, että me tarvitaan biomassoja siihen, että me sieltä saadaan hiili teräksen valmistukseen, mutta ei käytetä sitä hiiltä polttamiseen. Kirsi, ole hyvä. WWF:n edustajana tässä, niin just tämä tavallaan kaskadiperiaatteen mukaisesti, niin se tällaisen niin kuin hakkuukorjuujätteiden käyttö niin kuin just tähän biohiilen valmistukseen, niin on niin kuin se parempi vaihtoehto kuin sit se poltto. Mutta sitten se kysymys on se, että kun ne virrat jää pois sieltä energiapuolelta, niin lisääkö se sitten just sitä neitseellisen puun ja muun käyttöä sitten, että millä se aukko täytetään ja pystytäänkö me sitten tuolla energialämpöpuolella niin kuin hakemaan parempia ratkaisuja sitten, ettei me tarvita nyt lisää puuta, eli tässä pitäisi samanaikaisesti nyt sitten sitä seurata, että mitä tapahtuu puun niin kuin käytölle Suomessa näin niin kuin laajemmassa mittakaavassa, että sitä kokonaiskäyttöä niin kuin seurattaisiin ja myös sitä, ettei se sitten niin kuin kasva, vaan ennemminkin sitten vähenee. Tähän jatkan vaan, että tämä on äärimmäisen kiehtova niin kuin ajatus, että jos me oikeasti otetaan kaikki fossiiliset niin kuin energialähteet pois tästä systeemistä, minkälaisia kerrannaisvaikutuksia koko tähän materiaali- ja energiajärjestelmään tulee. Mä en ihan usko, että kukaan vielä täysin hahmottaa sitä hyvin. Ja me tullaan sitten tämmöisiin yksittäisiin säikeiden päihin, että mitä jos me teen näin, niin miten se vaikuttaa. Ja tässä on kyllä työsarkaa ja erityisesti tutkimuksen sektorilla. Kyllä, ja siksi varmaan yrityssektorin tai yksityissektorin näkökulmasta on hirveän tärkeää tehdä yhteistyötä myös tutkimuspuolen kanssa, ja sitä ollaan toki teidän kanssa myös globaalisti, että mitä on ne tulevaisuuden ratkaisut, eikä vaan tuudittauduta sillä, että jos päästään 2030 tavoitteisiin vaikkapa nyt biohiilellä, niin se ratkaisee kaikki haasteet, vaan pitää jatkuvasti myös miettiä niitä pidemmän aikavälin ratkaisuja. Kiitos erittäin kattavista vastauksista. Löytyykö meiltä vielä lisää yleisökysymyksiä? Yksi voitaisiin vielä ottaa. Siellä oli useampi, niin otetaan vaikka sieltä. Joo, tosiaan kiitos noista vastauksista. Vielä yksi etäilykysymys, eli miten pitäisi suhtautua teräsyhtiöiden itse lanseeraamiin lainausmerkeissä vihreän teräksen tuotemerkkeihin? Ovatko ne puhdasta viherpesua?
Jos puhutaan isossa skaalassa, niin ehkä pointti tai ehkä kuluttajille vinkki, että katsokaa aina, että missä on se tavallaan taustadata ja puhutaanko siellä nimenomaan vain yrityksen suorista päästöistä vai suorista epäsuorista. Mitä valitettavan vähän näkee on, että siellä on mukana vielä ne arvoketjupäästöt. Tämä on ollut ehkä itselle tämmöinen oppikoulu terästeollisuuden maailmaan. Sitten ehkä kannattaa tavallaan tutkia se läpi ja ymmärtää ne vaikutukset, mutta ehkä silleen CSRD:n myötä, eli tämän kestävyysraportointidirektiivin myötä, EU-lainsäädännön myötä Green Claims, joka tulee ehkä sanotaan 2026, niin ei ole enää tulevaisuudessa mahdollista, että se olisi viherpesua. Tänä päivänä valitettavasti varmaan sitäkin vielä jonkun verran nähdään, ja sen takia on ollut ilo huomata, että jopa välillä ehkä liiankin detaljistimme Outokummulla ollaan todella perustettu se siihen dataan ja tuotu esiin ne vaikutukset hyvin läpinäkyvästi. Nähdään myös tosi paljon, että on vielä kompensointia osana, eli ei päästöjen vähentämistä, vaan sitä, että sit tehdään jotain hankkeita, joilla on myös merkitystä ja roolia, mutta ehkä kompensointi meille ei ole ikinä ollut se keino, millä niihin ympäristöväittämiin tai lupauksiin päästään. Kiitos. Vielä jatkaa tuohon, niin me ollaan WWF:nä, meidän teräsdekarbonisaatio-sivulta löytyy artikkeli, missä ollaan tutkiskeltu vähän tätä aihetta ja tunnistettu myös muutamia niin kuin tavallaan labeleita, niin kuin tavallaan tehty sellaista vertailua siihen, että on todellakin erilaisia labeleita niin kuin tänä päivänä ja on niitä parempia ja sitten on niitä huonompia. Paremmat on tosiaan niitä, mitkä pohjautuu sitten näihin todellisiin päästövähennyksiin, mutta sitten ne huonommat vaihtoehdot on sitten ehkä niitä, missä sitten ollaan saatu jollain prosessiparannuksilla, vaikka nyt masuunituotannossa aikaan päästövähennyksiä, ja sitten nämä päästövähennykset allokoidaan niin kuin osalle siitä samasta putkesta tulevalle teräkselle, mikä myydään sitten niin kuin tällaisena vihreämpänä teräksenä korkeampaan hintaan, vaikka se on ihan sitä samaa pulkkiterästä. Että on tosiaan erilaisia, ja sitten on tällaisia teräksiä, mitkä on niin kuin kompensoimalla tehty niin sanotusti vihreiksi, ja jälleen kerran sitten laitetaan, on samaa niin kuin päästäviin menetelmiin pohjautuvaa terästuotantoa, mutta sitten se saadaan puhtaammaksi niin kuin kompensaatiolle, niin nämä on ehkä sellaisia, mitä me ei nyt sitten toivottaisi, vaan just näitä, niin kuin, että tehdään todellisia päästövähennystoimia, ja sitten, mutta varmasti niin kuin tämä peli muuttuu nyt näiden niin kuin Green Claims-direktiivin ja muiden niin kuin sääntelyn kehittyessä, ja toki tuo standardisointi on sitten myös sellainen niin kuin tärkeä, että sitä asiaa saadaan eteenpäin, mikä sitten yhdenmukaista sitä, että mitä sillä vihreällä teräksellä jatkossa tarkoitetaan. Kyllä, niitä odotellessa. Kiitos Vesala. Joo, ja siis yleisesti kanssa sijoittaja näkökulmasta me ollaan sellaisessa roolissa, meidän pitäisi pystyä ymmärtämään tosi monimutkaisia asioita eri toimialoja, ja meillä ei sitä tietotaitoa ole, niin esimerkiksi tässä kohtaa mä uskon, että Science Based Target esimerkiksi jatkossa on tässä semmoisen suht uskottavan leiman sille, että se yhtiö on menossa oikeaan suuntaan, ja se on, jos ne on validoinut ne tavoitteet, niin se on oikeasti katsottu, että ne on realistiset ne tavoitteet, mitkä silloin, jolloin se olisi niin kuin ainakin meidän näkökulmasta se niin kuin stamp of approval tässä kohtaa, että nyt tekee asioita oikein ilman, että meidän tarvitsee ihan oikeasti ymmärtää sitä, että mikä se on se teknologia siellä. Että se on niin kuin se kuitenkin maailma, missä me ollaan, että pitäisi pystyä ymmärtämään tosi tarkasti, mutta sitten me ollaan kuitenkin vaan niin kuin rahoitusalan ammattilaisia eikä niin kuin toimialan ammattilaisia. Kiitos paljon kaikille vastauksista myös tähän kysymykseen. Ja oikeastaan päätetään paneeli tähän. Meillä oli erittäin hyviä yleisökysymyksiä myöskin, kiitos paljon niistä. Ja oikein paljon kiitoksia erityisesti kaikille panelisteille aktiivisesta keskustelusta ja tosiaan myöskin vielä Veeralle ja Jukalle alun puheenvuoroista. Tosiaan tämän tapahtuman tallenne on muutaman päivän kuluttua nähtävissä ainakin Climate Movin YouTube-kanavalla, luultavasti myös jossain muualla. Ja toivotaan, että tätä tietenkin jaetaan eteenpäin, koska teräksen dekarbonisaatiosta puhutaan kuitenkin ehkä näin systeemisesti vähän liian vähän, ja tätä ilmastokeskustelua toivottaisiin vielä lisää. Ja mikäli haluatte tosiaan tietää enemmän Climate Movin ja Hiilivapaa Suomen toiminnasta, niin voitte etsiä nettisivuilta lisää tietoa, ja siellä voi myös lähteä vapaaehtoiseksi mukaan. Ja sitten toivotan myöskin kaikki osallistujat täällä tervetulleeksi jatkamaan iltaa ja keskustelua kanssamme Thirsty Scholariin tänään. Siellä on kuulemma tilavaraus sitten myöskin tehty. Mutta minun puolestani erittäin paljon kiitoksia päivän tapahtumasta ja aktiivisesta osallistumisesta myös katsojan puolelta. Ja oikein mukavaa illanjatkoa kaikille. Kiitos. Kiitos.